Oikein hyvää aamupäivää tältä valtioneuvoston linnasta ja pahoittelut pienestä myöhästymisestä. Tervetuloa hyvät katsojat ja kuuntelijat sekä median edustajat hallituksen tiedotustilaisuuteen. Hallitus käsitteli neuvottelussaan eilen illalla uusia koronatoimia ja tilanteesta on täällä kertomassa hallituksen viisikko eli pääministeri Sanna Marin, tiede- ja kulttuuriministeri Annika Saarikko, sisäministeri Maria Ohisalo, opetusministeri Jussi Saramo ja oikeusministeri Anna-Maja Henriksson. Paikalla on myös perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiuru. Ja etenemme nyt niin, että ministerit pitävät alustuksensa ja sen jälkeen otamme median kysymykset. Ja tämän jälkeen jatkamme välittömästi viikoittaisella sosiaali- ja terveysministeriön sekä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tilannekatsauksella. Ja silloin tänne eteen siis vaihtuu vähän väkiä. Edellä mainittujat asiantuntijat saapuvat kertomaan tuoreimmat koronatiedot. Mutta aloitamme hallituksen koronatoimilla ja pääministeri Marin aloittaa. Olkaa hyvä. Arvoisat tiedotusvälineiden edustajat, hyvät kuulijat. Kulunut vuosi on ollut vaikea ja tiedän, että olette väsyneitä tähän tilanteeseen. Myös minä olen väsynyt, kuten me kaikki. Siitä huolimatta tilanne on, mikä se on. Meidän on jaksettava, koska vaihtoehtoja ei ole. Pyydän teiltä jaksamista, vaikka tiedän, että se tuntuu monista kohtuuttomalta. Olette jaksaneet jo paljon, enemmän kuin paljon. Viime vuoden lopussa ja sen jälkeen Eurooppaan levinneet virusmuunnokset ovat vaikeuttaneet tilannetta entisestään. Euroopassa erityisesti leviävä Britanniasta saapunut virusmuunnos leviää nopeammin kuin aiempi kanta. Se on tarttuvampi ja voi olla, että se on myös vaarallisempi. Aiemmat työkalumme eivät enää riitä tilanteen hallitsemiseksi. Olemme sulkeneet jälleen rajoja tiukemmin ja matkustajamäärät ovat laskeneet merkittävästi. Tästä huolimatta virusmuunnos leviää ja sitä on vaikea pysäyttää ilman päättäväisiä toimia. Valtioneuvosto on eilisissä neuvotteluissaan 24.2. käynyt läpi ajankohtaisen epidemiatilanteen. Koronavirustilanne on huonontunut nopeasti osassa maata, mutta toisilla alueilla tilanne on pysynyt hyvänä. Emme siis ole samassa tilanteessa koko maan osalta. Kaikista jo käytössä olevista toimista on syytä pitää kiinni, aivan kaikilla alueilla. Näitä ovat esimerkiksi laaja etätyö ja kasvomaskisuositus, riskiryhmien suojaaminen, korkeakoulujen etäopetus, julkisten tilojen sulkeminen, aikuisten ryhmäharrastustoiminnan keskeyttäminen sekä kokoontumisrajoitukset. Samalla kaikilla leviämisvaiheen alueilla, joita on 7, on syytä ottaa käyttöön tason 2 mukaiset lisätoimenpiteet välittömästi. Näitä toimia suositellaan myös kiihtymisvaiheen alueille. Toimet ovat seuraavat. Yli 6 hengen kokoontumisrajoitus, yli 6 hengen yksityistilaisuuksien välttäminen, kunnat ja kuntayhtymät tehostavat toimenpiteitään karanteenia ja eristyksen toteutumisen seurannassa, ja lisäksi tartuntatautilain mukaiset uudet toimivaltuudet on syytä ottaa käyttöön. Leviämisvaiheessa olevat sairaanhoitopiirit, joissa siirrytään heti tasolle 2, ovat Helsinki ja Uusimaa, Varsinais-Suomi, Satakunta, Kanta-Häme, Vaasa, Ahvenanmaa ja Lappi. Lisäksi tasolle 2 suositellaan siirryttävän seuraavilla kiihtymisvaiheessa olevilla alueilla. Itä-Savo, Etelä-Karjala, Pirkanmaa, Keski-Suomi, Päijät-Häme, Länsi-Pohja, Pohjois-Pohjanmaa, Etelä-Pohjanmaa ja Kymenlaakso. Tilanteen vakavuudesta johtuen nämä toimet eivät yksin riitä. Hallitus on myös linjannut, että Suomessa toteutetaan 8. maaliskuuta alkava 3 viikon mittainen sulkutila, joka päättyy 28. maaliskuuta. Tällöin kaikilla leviämis- ja kiihtymisvaiheen alueilla on syytä ottaa käyttöön jo käytössä olevien toimien lisäksi etäopetus toisella asteella ja perusopetuksen yläluokilla. Lisäksi yli 12-vuotiaiden ryhmäharrastustoiminta keskeytetään. Toimia ei uloteta alakouluikäisiin ja sitä nuorempiin lapsiin. Lisäksi hallitus tuo eduskuntaan ensi viikon alussa esityksen ravintoloiden sulkemiseksi viime kevättä vastaavalla tavalla, kuitenkin siten, että toimet eivät tulisi perustason alueella käyttöön. Esitys tuodaan eduskuntaan perustuslain pykälän 23 nojalla. Kyse on siis poikkeusolojen lainsäädännöstä. Valtioneuvosto on valmis toteamaan poikkeusolot yhteistoiminnassa tasavallan presidentin kanssa, ja hän on omalta osaltansa todennut olevansa siihen valmis, mikäli sen mukaisia toimivaltuuksia tarvitaan.
Olen keskustellut asiasta eilen sekä presidentin että eduskunnan puhemiehen kanssa. Lisäksi olen kutsunut kaikki eduskuntapuolueet keskustelemaan tilanteesta tänään kello 12. 3 viikon sulkutilan jälkeen kaikkia rajoitustoimia ei suinkaan pureta, vaan osittainen sulku jatkuu. Maanantaista 29.3. alkaen puretaan kuitenkin nuoria ja opetusta koskevat rajoitukset. Myös esitys ravintoloiden sulkemiseksi kokonaan annetaan 3 viikoksi. Tämän jälkeen ravintoloita voidaan jälleen avata, mutta aukiolla anniskeluaikoja sekä asiakasmääriä rajataan. Elinkeinotoiminnan sulkemisen seurauksena syntyviä kustannuksia korvataan yrittäjille eduskunnan edellyttämällä tavalla. Esitys valmistellaan työ- ja elinkeinoministeriössä. Ja nyt näistä päätöksistä ja linjauksista kertovat hallituspuolueiden puheenjohtajat tarkemmin. Ministeri Saarikko, olkaa hyvä. Kiitos, hyvät suomalaiset. Tämän erikoisen ajanjakson globaalin pandemian loppusuora aukeaa. Suomalaisia rokotetaan joka päivä lisää. Mutta vielä on jaksettava, vielä on toimittava. Miksi? Siksi, koska koronan liian nopea leviäminen merkitsisi sitä, että hoitajiemme ja lääkäriemme voimavarat eivät riittäisi kaikkien sairastuneiden auttamiseen. On toimittava siksi, että päättäjien ja meidän toinen toistemme tehtävä on suojella terveyttä ja elämää. Uhka hengelle ja terveydelle on monilla alueilla todellinen ja kasvava. Syynä muuntovirus. Vielä on siis toimittava, vielä on jaksettava. Puutumme tilanteeseen katkaisemalla tartuntaketjut yhteisellä ponnistuksella, järeämmillä rajoituksilla ja jokaisen yhteistyöllä. Miksi? Jotta homma ei repeä. Rajoitusten on oltava oikea-aikaisia ja tarkkarajaisia. Toimien täytyy käydä oikeustajuun, jotta niitä jaksetaan. Sanon tämän suoraan. Toimet tehoavat vain, jos jokainen meistä noudattaa niitä. Jos jokainen meistä sitoutuu niihin. Totuuksia ei ole. Hallitus toimii parhaan arvion mukaan viranomaisten tietojen pohjalta. Yläkoululaisten ja toisen asteen etäopetus sekä yli 12-vuotiaiden harrastustoiminnan rajoitteet otetaan käyttöön 8.3. alkaen 3 viikoksi. Lisäksi nopeammin kuin tämä taudin leviämisalueilla otetaan käyttöön kokoontumisrajoitukset 6 henkeen ja samaa suositellaan kiihtymisvajeen alueille, jotka pääministeri äsken puheenvuorossaan kertasi. Totta kai kipeimpänä päätöksenä pidän sitä, että osa rajoituksista koskee jälleen nuoria. En halua, että he kärsivät tästä yhtään enempää, siksi rajattu ajanjakso. Kouluja ja harrastustoimintaa pitää pystyä avaamaan heti, kun on mahdollista. Toinen tärkeä asia on alueellisuus. Tiukemmat rajoitukset, tiukimmat, kohdistuvat alueille, jossa tilanne on selvästi pahentunut ja paheneva. Taudin hallinta on myös parasta taloudenhoitoa. Osaan yrittäjistä ja työntekijöistä päätökset osuvat lujaa. Tämä on jatkuvasti mielessäni. Jatkamme yritysten taloudellista tukemista, kohdentaen tukea etenkin koronan pahiten vahingoittamille toimialoille. Edessä on vaikeita viikkoja. Kukaan ei oikein enää tahtoisi jaksaa. Työstä on kadonnut työkaverien kohtaamiset, perheet ovat kovilla, moni mukava asia on kielletty jo pitkään. Yksinäisyys on näinä aikoina musertavaa. Nuorimmat ja vanhimmat kärsivät paljon. Siksi rohkaisen, jaksetaan vielä. Kannatellaan kaikkein heikoimpia. Tuetaan yrittäjiä ja työtä. Pidetään läheiset lähellä, vaikka etäyhteyksin. Ei pilata sitä, missä Suomi tähän asti on onnistunut hyvin. Ja muistetaan jokapäiväiset konstit. Vähennetään kontakteja, pestään käsiä, pidetään maskeja, mennään oireista testiin. Koko eduskunnan, kaikkien suomalaisten yhteistyötä tarvitaan nyt.
Ministeri Ohisalo. Kiitos. Hyvät tiedotustilaisuutta seuraavat kuun morron alla. Tätä voisi kutsua operaatio loppukiriksi, jolla kiihdytämme kohti valoisampia aikoja. Kun rajoitamme kontakteja hyvin voimakkaasti vielä hetken ja torjumme tautia nyt tehokkaasti, saamme pian rokotuksista apua ja pystymme estämään taudin leviämistä ja terveydenhuollon kuormittumista. Rajoitukset ovat nyt vaikuttaneet erityisesti heihin, jotka ovat olleet muutenkin vaikeassa asemassa. Ja rajoitusten vaikutuksia arvioidaan jatkuvasti. On hallituksen tehtävä myös varmistaa, että annamme tukea niin ihmisille kuin eri aloille tästä kriisistä selviämiseksi. Tähän palaamme myös lisätalousarviossa pian. Tiukoilla rajoituksilla voimme nopeuttaa paluuta normaalimpaan arkeen. Meidän on luotava myös skenaarioita siitä, kuinka rajoitustoimenpiteitä aikanaan voidaan lähteä purkamaan. Tämä on aivan keskeistä koko yhteiskunnan tulevaisuuden kannalta. Kun voimme avata näkymiä tulevasta, on esimerkiksi tulevien tapahtumien suunnittelu ja valmistelu vähitellen mahdollista. Myös rajoitustoimia purettaessa on otettava huomioon, millaisia vaikutuksia toimilla on. Purkaminen on aloitettava haavoittuvimmassa ja vaikeimmassa asemassa oleviin kohdistuvista rajoituksista, erityisesti lapsista ja nuorista. Ehkä jalkapallotermiä käyttääkseni, minulla on täysi luotto, että suomalaiset pelaavat voitokkaasti myös tämän epidemian toisella puoliajalla. Ollaan yhdessä koronan torjunnan maailman mestareita ja sankareita. Suojellaan henkeä ja terveyttä. Pestään käsiä, pidetään turvavälejä, ladataan koronavilkku, tehdään etätöitä, käytetään maskia ja käydään siellä testeissä aina pienimmistäkin oireista. Me selviämme tästä. Vi klarar det här. Tack. Kiitoksia. Ja ministeri Saramo. Kiitos, hyvät lähetyksen katsojat ja median edustajat. Epidemiatilanne on tällä hetkellä erittäin räjähdysherkkä ja tarvitaan yhteinen loppukiri. Mitoittamalla aikuisväestön kohdistuvat toimet riittävän tehokkaiksi, voimme parhaiten varmistaa, että lapsiin, nuoriin ja haavoittuvimmassa asemassa oleviin ihmisiin kohdistetaan rajoituksia niin vähän aikaa kuin suinkin mahdollista. Yläkouluissa ja toisella asteella siirrytään etäopetukseen 3 viikon ajaksi 8.3. alkaen siirtymäajan jälkeen. Ylioppilaskirjoitusten terveysturvallinen järjestäminen varmistetaan etäopetuksesta huolimatta. Varhaiskasvatus ja alakoulut pysyvät lähiopetuksessa. Koulujen etäopetus on Suomessa onnistunut montaa muuta maata paremmin, mutta sen vaikutukset ovat silti täällä meilläkin niin vakavia, että hallitus sitoutuu jatkossa käyttämään itse vain aikuisiin kohdistuvia rajoituksia, kunhan ensin painamme tartuntamäärät alas laajoilla kaikkiin kohdistuvilla sulkutoimilla. Erityisesti lukioiden ja ammatillisten oppilaitosten opiskelijoiden on nyt todella tärkeää saada näkymä, että 3 viikon sulun jälkeen pysytään lähiopetuksessa, mikäli paikallinen epidemiatilanne sen suinkin mahdollistaa. Itse lähetän tässä samalla viestin myös paikallisille päättäjille. Ennen sulkua on tärkeää päästä mahdollisimman laajasti lähiopetukseen myös toisella asteella ja sulun jälkeen pysyä lähiopetuksessa aina, elleivät karanteenit muuta edellytä. Etäopetusjakso on perusteltu, koska tehokkaan koko yhteiskunnan laajuisen väliaikaisen sulun avulla voimme parhaiten varmistaa, että lapsiin ja nuoriin kohdistuvia rajoituksia päästään purkamaan niin pian kuin mahdollista. Etäopetusjakson aikana koulujen ja oppilaitosten on ensiarvoisen tärkeää huolehtia, että jokaiseen oppilaaseen ja opiskelijaan saadaan säännöllinen yhteys ja että kaikki nuoret saavat kaiken tarvitsemansa tuen. Kiitoksia ja sitten ministeri Henriksson. Hyvää aamupäivää kaikille. God förmiddag allesammans. Suomi on tähän asti selvinnyt koronasta varsin hyvin, mutta
olemme kaikki samalla tosi väsyneitä. Haluaisimme tuoda valoa tunneliin ja haluan nähdä sen, mitä me tänään päätämme, että se myös tuo sitä valoa. Pikkasen pitää meidän kaikkien vielä ponnistella, koska tilanne on valitettavasti pahentunut tämän virusmuunnoksen takia. Ja sen takia tilanne on vakava. Ja haluan todeta, että vaikka toteamme poikkeusolot yhteistoiminnassa tasavallan presidentin kanssa, niin emme ota käyttöön valmiuslakia ja sen valtuuksia. Sen sijaan tulemme antamaan, niin kuin pääministeri nosti esille, perustuslain 23 pykälän mukaisesti lakiesityksen koskien ravintoloita 3 viikoksi. Eli emme ota käyttöön esimerkiksi ulkona liikkumiskieltoa. Tämä on tärkeää nyt muistaa. Me emme käytä valtuuksia enempää kuin mitä tähän tilanteeseen tarvitaan. Kaikessa, mitä hallitus tekee, pitää olla oikeasuhtaisuutta ja vaikuttavuutta. Tässä näen sen myös niin, että tällä 3 viikon sululla me pystymme takaamaan lapsille ja nuorille, lapsiperheille sen valon tunnelissa. Kun tähän mennään ja ryhdytään, niin sitten tiedetään, että joka päivä yhä useampi saa sen rokotteen, joka päivä tullaan lähemmäksi kesää ja joka päivä ollaan lähempänä se päivä, kun voimme olla yhdessä niin kuin olimme ennen kuin tämä pandemia iski meihin. Haluan myös nostaa esille, että varsin tärkeää on se, että hallitus on myös päättänyt, että yrityksiä tullaan tukemaan ja se on, pitää olla tietysti oikeudenmukaista ja oikeasuhtaista. Regeringen har alltså fattat beslut om att vi övergår till nivå 2 i de landskap som befinner sig i spridningsfasen och också i accelerationsfasen. Vi är alla oerhört trötta på det här läget. Vi skulle alla önska att det här skulle ta slut. Och det som vi nu gör är ett steg i att få det att ta slut. Jag vill säga det på sånt sätt att vi nu skapar faktiskt ett bredare ljus i tunneln. Vi har kommit överens om att vi tar i bruk undantagsförhållanden i samråd med republikens president. Men inte för att ta i bruk beredskapslagen utan för att använda paragraf 23 i grundlagen som medger möjligheter att stifta en lag som kan stänga restaurangerna för 3 veckor. Jag vill också påtala det att vi alltså inte nu kommer att gå in för något utegångsförbud eller sånt utan det handlar om andra saker. Det handlar om att till exempel begränsa antalet människor som träffas från 10 till 6. Det handlar om att för 3 veckor ha de högre klasserna på distansundervisning och i övrigt följa de strikta restriktioner som redan gäller. Vi gör det här för att vi tror att vi med den här åtgärden kommer att vara närmare den dagen när vi får pandemin under kontroll. Vi gör det för att stävja smittspridningen och för att förhindra att det muterade viruset ökar. Målsättningen är att vi så snart som möjligt ska kunna leva ett normalt liv igen. Och här behövs vår allas insats. Jag kan nämna ännu att till de områden som nu övergår till fas 2 så hör alltså Helsingfors och Nylands sjukvårdsdistrikt, egentliga Finland, Österbotten med Vasa sjukvårdsdistrikt och också Åland. Tack. Kiitoksia. Tack ministra, kiitoksia ministereille ja siirrytään nyt median kysymyksiin. Teitä antaa olla hyvin paljon langoilla, joten pyydän, että jokainen esittää yhden kysymyksen kerrallaan, niin voidaan vastata mahdollisimman moneen kysymykseen. Ensimmäisenä vuoroa on pyytänyt Hanna Grosteen Iltalehti. Ole hyvä. Hanna Grosteen, kuuletko? Kuuletko, Hanna? Kuuluuko nytten? Nyt kuuluu, kiitoksia. Joo.
Eli kysyisin, että kuinka nopeasti arvioinnin mukaan ravintoloita voitaisiin sulkea, jos esitys ensi viikolla siis on tulossa? Olen keskustellut tästä tilanteesta eilen eduskunnan puhemiehen kanssa, ja tämä on tietenkin eduskunnan käsissä oleva asia, ja eduskunta ottaa sen ajan, minkä eduskunta tarvitsee, mutta poikkeusolosuhteissa, poikkeusoloissa on mahdollista eduskunnan puhemiehen mukaan järjestää työtänsä niin, että tämä esitys olisi mahdollista jopa viikossa saada vietyä eduskunnasta läpi, mutta korostan sitä, että eduskunnan työskentely on eduskunnan käsissä, sitä ei hallitus määrittele. Hyvä, kiitoksia. Ja seuraavana Maria Gestrin Hagner, Hufvudstadsbladet, varsågod. Kiitos. Alakouluissa oppilaat ovat usein hyvin tiiviisti. Turvaetäisyyksiä ei voida pitää eikä maskeja käytetä. Onko alakouluihin tulossa joitain toimenpiteitä, jotta näistä ei tule viruspesiä sulun ajaksi? Ministeri Saramo, olkaa hyvä. Kiitoksia. Alakouluissa, niin kuin kaikissa kouluissa, on koko epidemian ajan tehty paljon toimenpiteitä ja siellä paikallisella tasolla tiedetään parhaiten, mitä siellä pystytään helpoimmin ja tekemään niin, että se saadaan mahdollisimman turvallisesti järjestettyä. Ja Suomessa voidaan kyllä todeta, että tämä on erinomaisesti onnistunut. Esimerkiksi alakouluista ei, vaikka altistumisia tietysti on väkisinkin paljon, kun on paljon sairastuneita perheissä jäsenillä on ja sitten se tauti voidaan sinne kouluun viedä, mutta se ei sitten siellä kouluissa ole levinnyt jatkotartuntoina juurikaan, joten tässä on tähän asti onnistuttu hyvin ja toivotaan, että tämän virusvarianttienkin myötä jatkossakin onnistutaan hyvin. Kiitoksia. Pääministeri jatkaa vielä tästä. Meillä on olemassa tietenkin edelleen meidän hybridistrategian mukainen testaa, jäljitä, eristä, hoida -kokonaisuus. Esimerkiksi koulujen osalta, kuten myös muun toiminnan osalta, testaaminen, jäljittäminen, altistuneiden karanteenin laitto ovat niitä keskeisiä välineitä, joilla voidaan estää myös jatkotartuntoja. Eli tietenkin kaikki tämä on käytössä, kuten myös se perushygieniasta huolehtiminen, joka pitää aivan kaikissa tiloissa, niin sieltä varhaiskasvatuksesta kaikkiin muihin yhteiskunnan toimintoihin olla käytössä. Kiitoksia. Ja sitten seuraava kysymys on Henry Fors, Svenska Presstjänst, varsågod. Henry Fors, hei. Tämän ECDC:n eli Euroopan tautien ehkäisy- ja valvontakeskuksen mukaan, niin tällä hetkellä tämä 14 päivää 100 000 asukasta, niin uusia koronatapauksia, niin tämän alueen keskimääräinen luku on reilu 300-305. Suomessa tämä luku on reilu 90 ja Helsingissäkin tämä on noin vähän yli 200, eli Suomi on reilusti alle Euroopan keskiarvon tuossa. Kun katsotaan kuoleman tapauksia 14 päivää 100 000 asukasta, niin Euroopan keskiarvo on reilu 90 ja Suomi 7, eli alle kymmenesosa tuosta. Niin voitteko näiden lukujen valossa vähän avata sitä, että miten Suomen tilanne on niin huono, kuten annatte ymmärtää, kun Suomella siis tosiaan on vähiten uusia koronatapauksia ja kuolemia koko EU:ssa? Kiitoksia kysymyksestä. Tämän tiedotustilaisuuden jälkeen on tarkemmin asiaa käsittelemässä sosiaali- ja terveysministeriö ja THL:n edustajat. He pitävät tämän ajankohtaisen korona-info, jossa käydään läpi näitä tunnuslukuja ja tätä ajankohtaista tilannetta. Ja tuolloin on tähän kokonaisuuteen saatavissa yksityiskohtaista tietoa, mutta voin avata tätä kokonaisuutta. Suomi on onnistunut sen vuoksi muuta Eurooppaa paremmin tähän mennessä epidemian hallinnassa, että me olemme ottaneet käyttöön oikea-aikaisia, ennakoivia ja riittävän voimakkaita toimia. Ja niin me tulemme myös tekemään nyt. Me tulemme tekemään ennakoivia, voimakkaita toimenpiteitä niin, että me emme ajaudu siihen tilanteeseen, missä muu Eurooppa on ollut. Tilanne on tällä hetkellä huolestuttava. Eilen, kun kävimme tilannetta läpi, Suomen kokonaisilmaantuvuus on siellä 100 paikkeilla. Pääkaupunkiseudulla se on jo yli 200 ja pahenee nopeasti koko ajan. Ja juuri sen vuoksi, että tämä tilanne on nyt pahenemassa eri puolilla maata, ei kaikilla alueilla, mutta monilla alueilla meidän on ryhdyttävä päättäväisiin toimiin. Sen vuoksi me tulemme toteuttamaan tämän 3 viikon sulkutilan niille alueille, joissa on leviämisvaihe tai kiihtymisvaihe. Perustaso jätetään tästä pois sen vuoksi, että meillä on maakuntia ja alueita, joissa ilmaantuvuus on erittäin vähäistä, jossa muuntovirus ei ole päässyt leviämään, mutta samanaikaisesti meillä on alueita, joissa esimerkiksi muuntovirus on jo valtaosa tartunnoista. Esimerkiksi pääkaupunkiseudulla muuntoviruskanta näyttäisi olevan uusien tartuntojen pääasiallinen lähde. Kiitoksia. Ministeri Ohisalo jatkaa. Olemme hallituksessa katsoneet myös muiden maiden esimerkkejä, ja vaikkapa Irlanti oli yhdessä vaiheessa yksi parhaita
maita sen osalta, kuinka tautia oli estetty, ja lähestulkoon pystysuora nousu nähtiin Irlannin osalta jokin aika sitten, ja tietysti juuri tämä, mihin pääministeri viittaa, että teemme oikea-aikaisesti tietynlaisessa etukenossa hyvinkin tiukkoja toimia, niin tällä me vältymme siitä, että tauti leviää valtoimena, ja tämähän tietyllä tavalla todistettiin viime keväänä, kun yhdessä koko valtakunta teimme töitä tämän taudin torjumiseksi. Ja tässä nimenomaan hallitus on käynyt vakavaa keskustelua siitä, että kun näitä toimia nyt tehdään tiukasti, niin kun sitä avaamista aloitetaan sitten sen 3 viikon operaation loppukirin jälkeen, niin operaatio sinänsä jatkuu, mutta lapset ja nuoret ovat ne ensimmäiset, joiden osalta vapautetaan toimia. Ja hallitus haluaa, että tämän kevään aikana vielä ne ryhmät, jotka ovat kärsineet erittäin paljon tästä taudista, pääsisivät sitten lähiopetukseen, kuten tässä edellä kollegat ovat kertoneet. Ja vielä ministeri Kiuru, olkaa hyvä. Kun katsotaan tätä kokonaistilannetta, niin on sanottava, että Eurooppa keskimäärin ja Suomi on hyvin erilaisessa tautitilanteessa, koska Euroopassa tähän muuntoviruksen jälkeiseen aikaan on jo reagoitu hyvin laajoilla sulkutoimilla, joka on johtanut siihen, että meillä on Euroopassa joidenkin maiden osalta paljon parempi tilanne kuin koskaan ennen, ja Suomi on päinvastoin ajautumassa tämän ison muuntovirusmäärän sekä kotoperäisen tautitilanteen johdosta vastatilanteeseen, jossa meillä on erittäin nopeasti monilla Suomen alueilla, ei vain Uudenmaan alueella, tautitilanne pahentunut. Ja näin ollen eurooppalaiset erot ovat selkeästi kutistuneet, kuten nuo äskeiset luvut tuossa kertoivat, ja Suomen on tehtävä nopeasti jotakin, muuten me emme pysy Euroopan matalimpina koronanumeroiden maana enää. Ja tältä osin nyt on ryhdytty toimenpiteisiin näiden tietojen valossa, ja me reagoimme nyt vahvasti tähän muuntovirukseen sekä kotoperäisen virustilanteen pahenemiseen. Kiitoksia ministereille. Ja seuraavana Pirjo Auvinen, Yle Uutiset kysymysvuorossa. Ole hyvä. Kuuluuko? Kyllä kuuluu, ole hyvä vain. Hyvä, kiitos. Mä olisin kysynyt tästä, mulle on nyt pikkusen epäselvä tämä valmiuslaki vai ei. Miksi presidentti, että jos on niin, että ei, valmiuslaki ei nyt oteta käyttöön, eikä niitä asetuksia miltään osin, eli että tavallaan sitä ei nyt tarvita, niin mihin tähän tarvitaan tämä presidentti? Että onko tässä idea vaan, että tavallaan saadaan hänen arvovallallaan ikään kuin tämmöistä niin kuin kriisitietoisuutta lisättyä, vai mikä tämä presidentin rooli tässä on? Ja sitten ihan nopeasti vaan, että mitä tapahtuu kuntavaaleille? Siirretäänkö ne? Koska nythän ollaan periaatteessa niin kuin tavallaan siinä kolmostasolla. Kiitos. Kiitos kysymyksestä. Poikkeusolot todetaan yhteistoiminnassa tasavallan presidentin kanssa valtioneuvoston päätöksellä. Tämä on meidän valmiuslakimme mukainen menettely, ja tässä tasavallan presidentillä on oma roolinsa. Me tulemme ottamaan käyttöön poikkeusolojen lainsäädäntöä perustuslain 23 pykälän mukaisesti, ja me olemme eilen kuulleet selvityksen myös oikeusministeriön kansliapäälliköltä tästä tilanteesta, ja oikeusministeriö katsoo, että perustuslain 23 pykälän mukaiseen menettelyyn on sisällytettävä se, että meillä on poikkeusolot käytössä. Pidän sitä myös hyvin perusteltuna, että kun kyse on tällaisten poikkeuksellisten valtuuksien käytöstä, kaikki keskeiset instituutiot ovat edustettuna. Niin valtioneuvosto, tasavallan presidentti kuin eduskunta. Osa oikeusoppineista on esittänyt sellaisia arvioita, että olisi ehkä mahdollista hyödyntää perustuslain 23 pykälää myös ilman poikkeusolojen toteamista. Tämä ei ole se arvio, jonka me olemme saaneet, vaan meidän arviomme on se, että poikkeusolot olisi otettava tällöin käyttöön. Mutta tästä on esitetty myös erilaisia arvioita, ja tietenkin tämä kysymys kokonaisuudessaan voidaan juridisesti eri toimijoiden taholta erilaillakin arvioida, mutta tämä on se arvio, minkä me olemme saaneet, ja pidän hyvin perusteltuna sitä, että kun käytetään poikkeuksellisia valtuuksia, niin kaikki instituutiot ovat silloin tässä mukana, koska se on yhteiskunnan kokonaisnäkökulmasta silloin paljon perustelua. Ja ministeri Henriksson jatkaa, ja sen jälkeen ministeri Saarikko. Joo, kiitoksia ja kiitos pääministeri. Perustuslaissa
23 pykälän otsikko on seuraava. Perusoikeudet poikkeusoloissa. Ja valmiuslaissa taas todetaan, missä tilanteissa poikkeusoloja voidaan todeta. Joten tässä hallitus nojaa vahvasti siihen asiantuntijuuteen, joka on oikeusministeriössä, ja tässä on varmasti syytä menetellä niin, että kaikki instituutiot ovat tässä mukana. Se ei minusta ole ongelma, jos yritetään noudattaa lakia. Sitten mitä kuntavaaleihin tulee, niin meillä on se tilanne, että tästä uudesta tilanteesta johtuen niin tulen kutsumaan myös puoluesihteerit koolle. Kuntavaaleista päätetään parlamentaarisesti ja se ei ole hallituksen asia, vaan se on koko eduskunnan asia. Ja tulen lähipäivinä kutsumaan puoluesihteerit koolle ja keskustellaan sitten lähemmin siitä, että mitä tämä tilanne nyt sitten tarkoittaa ja mitä se tarkoittaisi vaaleille, ja siihen asiaan saadaan sitten palata. Voisi vielä tähän lisätä sen, että valmiuslain muiden toimivaltuuksien osalta meillä ei ole tällä hetkellä välttämättömiä perusteita eikä välttämätöntä tarvetta ottaa käyttöön näitä valmiuslain asetuksia. Siellä käytännössä olisi kaksi työkalua, jotka voisivat tulla kyseeseen. Toinen koskee terveydenhuollon kapasiteetin turvaamista ja toinen koskee ihmisten liikkumisen rajoittamista epidemian hallinnan näkökulmasta. Tällä hetkellä meillä ei ole sellainen tilanne, että olisi välttämätöntä käyttää näitä toimivaltuuksia, mutta kuten olen monta kertaa aiemminkin todennut, niin on mahdollista, että tällaiseenkin tilanteeseen joudutaan. Me emme siihen halua, mutta se on mahdollista. Ja sen takia me emme tietenkään voi tässä vaiheessa poissulkea, etteikö valmiuslain asetuksia myös tarvittaisi, mutta me pyrimme tekemään kaikkemme, jotta emme tällaisiin toimivaltuuksiin joutuisi turvautumaan. Ministeri Saarikko, olkaa hyvä. Olin aikeissa sanoa juuri saman asian, minkä pääministeri täydensi. Eli valitettavasti hallituksella ei ole mahdollisuutta sulkea pois näitä pääministerin mainitsemia lisäkeinoja. Niitä ei tarvita nyt, ja on meistä suomalaisista kiinni, että niitä ei tarvittaisikaan. Vaikutusarvioiden, siis näiden nyt esitettävien toimien ja rajoitusten vaikuttavuuden arviointi on meille kerrottujen viranomaisnäkökulmien pohjalta poikkeuksellisen vaikeaa juuri siitä syystä, että koronaan liittyvä ja sen hoitoon liittyvä ajanjakso on pitkittynyt, ja voimme vain vedota suomalaisiin siinä, että nämä rajoitukset otetaan vakavasti, vain noudatettu rajoitus vaikuttaa. Vain sellainen Suomi, joka sitoutuu tämän eteenpäin viemiseen, pärjää koronavertailussa myös siinä eurooppalaisessa asteikossa, josta aiempi kysymys käsitteli. Eli valmiuslain muita toimia ei voida sulkea pois, mutta niitä ei tarvitse ottaa käyttöön. Ei ainakaan nyt, eikä toivottavasti myöhemminkään. Kiitoksia. Ja seuraavana kysyy Joonas Kuikka, Lännen Media. Ole hyvä. Kiitos. Mainitsit, että vielä pitää suomalaisten jaksaa. Onko hallituksella exit-strategiaa, eli missä rokotus- ja tautitilanteessa poikkeusoloista ja rajoituksista laajemmin voidaan luopua? Ja onko teillä aika-arviota, että milloin tällaiseen riittävään rokotustasoon päästään? Kiitoksia. Kyllä, hallitus tekee tätä suunnitelmaa parhaillaan, ja me tulemme esittelemään sen seuraavien viikkojen aikana. Me emme tule olemaan tässä tilanteessa ikuisesti, mutta tällä hetkellä tilanne on se, että meidän on otettava voimakkaampia toimia käyttöön. Ja juuri sillä, että me nyt otamme voimakkaampia toimia käyttöön ja me pidämme epidemian hallinnassa, me voimme osaltaan varmistaa, että kesä olisi parempi. Osaltaan varmistaa sen, että me voisimme elää normaalimmassa olosuhteissa kesällä. Me tulemme esittelemään tämänkaltaisen näkymän ja suunnitelman siihen, millä tavalla me pääsemme pois rajoitustoimenpiteistä, millä tavalla suomalaiset ihmiset tullaan rokottamaan, mutta on sanottava myös se, että varmuutta meillä ei tietenkään valitettavasti ole. Mutta tämänkaltainen suunnitelma tullaan tekemään ja se tullaan seuraavien viikkojen aikana esittelemään, ja siinä katsotaan kahta kokonaisuutta. Rokotusten edistymistä me voimme tehdä arvion siitä, millä tavalla suomalaisia ihmisiä voidaan rokottaa, mikäli nämä toimitusaikataulut pitävät, joita rokotevalmistajat ovat antaneet. Ja toisella puolella on se, miten hyvin tämä epidemia pidetään hallinnassa,
ja millä tavalla tämä kausivaihtelu, joka tulee jossakin vaiheeksi meidän avuksemme, millä tavalla se vaikuttaa yhdessä hallinnassa pidetyn tautitilanteen kanssa ja rokotusten edistymisen kanssa. Eli tähän pohjautuen me tulemme esittämään suunnitelman ja arvion siitä, milloin me voimme palata normaalimpaan. Me pyrimme nyt tekemään kaikkemme sen eteen, että kesä olisi parempi. Sen takia me haluamme pitää tautitilanteen hallinnassa ja painaa tämän taudin alas. Ministeri Saarikko. Niin, tässä on käytetty sanavalintoja loppusuora aukeaa, loppukiri, valoa tunnelin päässä. Ne ovat minusta myös viestejä siitä, rohkaisuja siihen, jaksetaan vielä hetki, jaksetaan nyt tosissaan. Pääministerin puheenvuoro on täydennyksenä kaksi konkreettista seikkaa omalta vastuualueeltani. Sekä turvallisen harrastamisen että turvallisten, terveysturvallisten tapahtumien osalta on opetus- ja kulttuuriministeriössä myös yhdessä toimialan kanssa valmisteltu jo suunnitelma siihen hetkeen, kun voimme näiden arvioiden tautitilanteen ja rokotustilanteen osalta tehdä sen päätöksen, että voimme avata Suomea. Se ei voi tapahtua yhdessä yössä, se ei voi tapahtua harkitsematta. Sen pitää ottaa huomioon terveysturvalliset seikat, ja näihin kaikkiin suunnitelmat on jo laadittu. Kiitoksia. Seuraavana kysyy Juha Kaija, MTV Uutiset. Ole hyvä. Kiitos. Kysyn tästä 3 viikon sulusta, että miten arvioitte, että tuleeko se nyt liian myöhään tämän tautitilanteen kannalta? Eli ehtiikö se sitten 3 viikon aikana enää purra, että onko tautitilanne jo päässyt tässä vaiheessa niin pahaksi? Tämä kysymys on erittäin hyvä ja tätä kokonaisuutta hallituksen ministerit ovat eilen käyneet läpi. Meillä ei tietenkään ole absoluuttista tietoa ja totuutta siitä, mikä on juuri oikea aika. Meidän arviomme on se, että tämä on oikea aika. Jos me toimimme liian aikaisin, meillä ei ole juridisia edellytyksiä toimia näin painavien toimivaltuuksien osalta. Mutta jos me odotamme liian myöhään, niin tilanne pääsee niin pahaksi, että tämä taudin etenemisen katkaiseminen on paljon vaikeampaa. Meidän arviomme on se, että nyt on oikea aika toimia. Nyt on oikea hetki toimia ja sen takia me haluamme toimia. Mutta tietenkään tällaista varmuutta, täydellisestä totuudesta kenelläkään ei ole. Voidaan esittää erilaisia arvioita siitä, että tämän sulun pitäisi tapahtua aiemmin tai sen pitäisi tapahtua myöhemmin. Ja me kaikki tiedämme, että meillä on yhteiskunnassa erilaisia näkemyksiä siitä, mikä on riittävästi, mikä on liikaa, mikä on liian aikaisin ja mikä on liian myöhään. Tämä on hallituksen arvio ja me tulemme toimimaan tämän suunnitelman pohjalta. Kiitoksia. Sitten kysymys Laura Manninen, Ilta-Sanomat. Ole hyvä. Joo, kiitos. Ymmärsinkö mä oikein, että tätä poikkeusolojen julistamista tarvitaan nimenomaan ravintoloiden sulkemiseksi? Ja jos näin on, niin miksi meillä ei ole saatu tehtyä sellaista normaaliolojen lainsäädäntöä, missä nämä ravintolat saataisiin kiinni? Poikkeusoloja tarvitaan meidän arviomme perusteella, sen selvityksen perusteella, mitä me olemme oikeusministeriöltä kuulleet. Me tarvitsemme poikkeusoloja perustuslain 23 pykälän mukaisten toimivaltuuksien ja lainsäädäntövaltuuksien käyttöön. Ja tältä osin kyllä tämä kokonaisuus koskee sitä, että yksi osa elinkeinotoimintaa suljetaan kokonaan 3 viikon ajaksi. Etämyynti on toki sallittua, mutta tilojen osalta tämä sulku olisi täydellinen. Ja tämän vuoksi meidän on turvauduttava poikkeukselliseen lainsäädäntöön ja poikkeukselliseen tilanteeseen. Tämä on se arvio, minkä me olemme saaneet, ja näin me tulemme tässä tilanteessa toimimaan. Se syy, minkä takia tätä ei ole voitu normaalilainsäädännöllä tehdä, niin se on se, että me emme voi elinkeinotoimintaa kokonaan sulkea normaalilainsäädännön puitteissa. Me olemme vieneet viime syksynä eduskuntaan ravintolalainsäädäntöä ja esitimme tuolloin kireämpiä toimintoja kuin mitä eduskunta lopulta hyväksyi. Eduskunta tuolloin katsoi, että ne esitykset, joita hallitus vei, eivät olleet oikeasuhtaisia, ja monessa kohdin niitä esityksiä, joita hallitus oli tehnyt, loivennettiin. Nyt meidän on tarpeen ottaa tilojen täysisulku, ja sen vuoksi meidän pitää ottaa käyttöön myös tämä perustuslain 23 pykälän mukaiset valtuudet. Samanaikaisesti sosiaali- ja terveysministeriössä valmistellaan myös sellaista esitystä, että tämän 3 viikon jälkeen ravintoloita avataan vain rajatusti. Asiakaspaikkamääriä, aukioloja ja anniskeluaikoja rajaten. Eli suinkaan 3 viikon jälkeen ravintoloidenkaan osalta, kuten ei muunkaan yhteiskunnan osalta, palata normaaliin, vaan rajoitettuun toimintaan.
Kiitoksia. Ja sitten vielä Ingemo Lindroos, Svenska Yle, varsågod. Hej. Jag önskar ställa en fråga om de diskussioner som ni har fört då det gäller finländarnas rörelsefrihet inom landet, från till exempel södra Finland till Lappland. Varför vill ni inte just nu gå in för begränsningar och vad kan vara en sån situation senare då det här kan bli aktuellt? Uskoisin, että ministeri Kiuru on varmasti paras henkilö vastaamaan näiden alueiden tautitilanteeseen. Kiitos tästä kysymys, tack för den här frågan. Sanotaan näin, että kun me hallituksena aikaisemmin jo päätimme tästä hybridistrategiasta ja taso 2 käyttöönotosta, siinä yhteydessä tehtiin päätös, millä kriteereillä niin sanotusti valtioneuvoston puoltoa tasolle 2 sitten todellisuudessa tarvitaan. Eli käytännössä, jos syntyy tilanne Suomessa, että Terveyden ja hyvinvoinnin laitos arvioi, että Suomessa tasolle 2 on siirryttävä, sosiaali- ja terveysministeriö tekee sen jälkeen ehdotuksen hallitukselle, ja mitkä ovat ne alueet, millä tämä taso 2 sitten otetaan käyttöön, se perustuu THL:n lausuntoon. Näitä alueita tällä hetkellä, jotka ovat leviämisvaiheessa, meillä on alueen omina päätöksinä tehty 6. 6 aluetta on leviämisvaiheessa. Sen lisäksi Lappi on jo ilmaantuvuudeltaan tuolla noin 50. Lapin ongelma on se, että nämä Lapin tartunnat näkyvät kotoperäisinä lappilaisina tartuntoina niin, että ne ovat rekisterissä, mutta siellä on myös yli kolmannes näistä tartunnoista tuotu Suomen muilta alueilta, jonka johdosta Lapin koko tilanne ei selviä näistä tartuntojen määristä ja siitä ilmaantuvuudesta, joka Lapin osalta on todettu myös, että Lapin ilmaantuvuus on merkittävästi isompi tällä hetkellä koronaosalta kuin on tuo varsinainen ilmaantuvuusluku, joka näkyy näissä tilastoissa, jotka on meillä käytettävissä esimerkiksi mediassa. Sen lisäksi haasteeksi on koitunut se, että koronavirus on nyt leviämässä Lapissa väestöön. Tämä on erittäin vakava uhka, ja me emme halua, että Lapissa syntyy tilanne, jossa sitten muuntovirus sekä tämä kotoperäinen virus entisestään pahenee. Uskon, että Lapissa myöskin tätä omaa niin sanottua statusta arvioidaan pandemiaryhmätoimesta, mutta tämä hybridistrategia toimeenpano tasolle 2 siirtyminen on nimenomaan THL-arvion käsissä, ja THL:n arviossa tämä Lapin tilanne tunnustetaan ja halutaan siihen nopeita ratkaisuja. Ja näin ollen sitten syntyy nämä leviämisvaiheet, jotka ovat siis THL:n puolesta määritelty ja STM:n puolesta hallitukselle esitelty, ja tänään tehdään päätös näiden leviämisalueiden viemisestä tasolle 2. Sen lisäksi suositellaan myös kiihtymisvaiheen alueelle näitä samoja toimenpiteitä, jolloin Lappi on siinäkin joukossa mukana. Näin kysymys on siis muutamasta päivästä ja siitä, että tartutaanko Lapin tilanteeseen heti, annetaanko sinne välineitä tätä tilannetta tasapainottaa, ettei väestöleviäminen etenisi niin kiivaalla tahdilla. Eli me tarvitsemme työvälineitä myös Lapille tämän tilanteen tasapainottamiseen. Ja tämä päätös perustuu asiantuntija-arvioon, jonka THL on tehnyt STM:lle ja sitä kautta hallitukselle. Kiitos, ja minister Henriksson fortsätter. Joo, tack så mycket. Minister Kiuru förklarar varför Lappland nu också sätts in i fas 2. Och det är just så här som hon säger. Den här frågan som Ingemo Lindros ställde handlar också om det att varför regeringen inte vidtar åtgärder för att begränsa, om jag förstår rätt, rörelsefriheten mellan olika områden i Finland. Och då kan jag ju säga att vi har, som jag konstaterade tidigare, inte för avsikt att nu aktualisera beredskapslagen. Man ska minnas det att inskränkningar i människors grundläggande rättigheter och framförallt i människors rörelsefrihet är verkligt stora inskränkningar. Och då måste man ha gjort precis allt som går att göra först förrän man kan gå till det steget. Och vi skulle inte ha idag, så som jag ser det, ens en laglig grund att begränsa människors rörelsefrihet internt i landet på basen av det läge som vi har när det gäller till exempel sjukvårdens kapacitet som ännu idag räcker till. Men vi är naturligtvis oroade för att vi ska hamna i ett sådant läge, och jag önskar därför att alla nu följer
de restriktioner som regeringen nu har kommit med och att vi därför ska också kunna undvika det här att vi inte behöver ta i bruk begränsningar i människors rörelsefrihet i landet. Tack. Ja sitten ehdimme ottaa vielä yhden lyhyen kysymyksen. Teija Sutinen, Helsingin Sanomat. Ole hyvä. Olisin kysynyt, kun katsoo näitä menneitä viikkoja ja hallituksen toimia, niin mikä tässä oikein meni pieleen, että ollaan taas poikkeusolossa, koska eikö näiden ollut tarkoitus olla vain vasta viimesijainen keino? Meillä on tilanne, että meillä muuntovirus leviää väestössä, erityisesti pääkaupunkiseudulla ja Uudenmaan alueella. Eri alueilla on ollut mahdollisuus ja on käytetty niitä välineitä, joita alueilla on käytössä, mutta ei aivan siinä määrin kuin olisi ollut tarpeellista. Hallitus on systemaattisesti sanonut, että niistä rajoitustoimista, joita alueilla on käytössä, on pidettävä kiinni, koska tilanne on vakava. Ja osittain näitä rajoitustoimia on ennalta purettu ja myös sen vuoksi tämä muuntovirus on päässyt leviämään. Se ei tietenkään yksin tähän tilanteeseen vaikuta. Ilman muuta iso merkitys on sillä, millä tavalla ihmiset arjessaan käyttäytyvät. Ja tällä hetkellä me näemme sen, että ihmiset ovat sellaisissa paikoissa kohtaamassa muita ihmisiä fyysisesti, että tauti pääsee leviämään. Kaikessa yksinkertaisuudessaan on kyse siitä, että meillä on paikkoja, meillä on tiloja ja meillä on tilanteita, joissa syntyy fyysisiä kohtaamisia ja näissä kohtaamisissa virus pääsee leviämään. Tällaisia paikkoja ovat esimerkiksi työpaikat, niitä ovat koulut, niitä ovat harrastustoiminta, ravintoloissa tapahtuva toiminta, kaikissa sellaisissa paikoissa tapahtuva toiminta, jossa ihmiset kohtaavat. Yksi keskeinen tartunnan lähde on tietenkin koti, mutta sellaista hallitus ei voi tehdä eikä missään nimessä tule tekemään, että kodissa tapahtuvia kohtaamisia rajoitettaisiin. Koti on meidän kaikkien omamme ja siellä tavataan omia perheenjäseniä. Kotiin kuitenkin tauti tuodaan muualta ja se tuodaan niistä paikoista, jossa kohdataan muita ihmisiä ja sellaisista tilanteista, jossa tauti pääsee tarttumaan. Yhtä yksittäistä selitystä ei ole sille, että tilanne on pahentunut. Se on tämän kokonaisuuden summa. Toisaalta se, että riittäviä rajoitustoimia ei ole kaikkialla käytössä. Osittain näitä rajoitustoimia on purettu ennenaikaisesti, mutta pitkälti tämä selittyy myös sillä, että ihmiset ovat liikaa fyysisesti tekemisissä toistensa kanssa, jolloin tauti pääsee leviämään. Ja ministeri Saarikko. Niin, tämä rajoitustoimien puntarointi on poikkeuksellisen vaativaa ja niin kuin minusta tässä useassa puheenvuorossa on haluttu kuvata, absoluuttista totuutta oikea-aikaisuuden tai oikeasuhtaisuuden osalta ei ole. Mitä pidemmäksi ajanjakso kuluu, sitä enemmän tähän kaikkeen vaikuttaa se, mitä voimme arvioida suomalaisten toimivan näiden pohjalta. Ja tietysti myös tunnistamme sen, että itse kullakin ja eri viranomaisilla on paljon erilaisia näkemyksiä siitä, miten olisi hyvä toimia. Hallituksen on valittava linja, hallituksen on valittava suunta ja hallituksen on myös kyettävä kertomaan suomalaisille, mihin tällä kaikella tähtäämme, miksi toimimme ja mihin tähtäämme. Me tähtäämme kesään, jossa elämä olisi normaalimpaa. Käytännön työkaluista, siis niille alueviranomaisille ja hallituksen periaatepäätökselle, saimme lisää mahdollisuuksia eduskunnan hyväksymästä uudesta tartuntatautilain päivitetystä versiosta, joka antaa nyt enemmän myöskin mahdollisuuksia, mitä kaikkia rajoitustoimia on käytettävissä, eli käytännössä nyt asiakkaille ja osallistujille tarkoitettujen tilojen käytön edellytykset, matkustajamäärän väliaikainen rajoittaminen epidemian leviämisen estämiseksi joukkoliikenteessä ja tilojen väliaikainen sulkeminen asiakkailta ja muilta toimintaa osallistuvilta. Nämä toimet on nyt uuden lainsäädännön myötä tällä viikolla käytössä. Kiitoksia. Ministeri Kiurulle vielä puheenvuoro. Niin minusta tämä toimittajakysymys on sen takia tärkeä, että olemmeko me niin sanotusti toteuttamassa omaa suunnitelmaa. Kyllä me olemme. Mehän olemme nimenomaan siirtämässä Suomen systemaattisesti tasolle 2, josta jo aikaisemmin kerrottiin. Eli tämän kevään ajaksi on tehty suunnitelma, jonka johdosta nyt edetään. Se, mikä tässä on vielä muuttunut tai tullut lisäksi, on se, että meillä on myöskin hyvin hankala tilanne siinä, että aikuisten ja lasten rajoitukset eivät välttämättä ole, kun näitä kaikkia rajoitustoimia katsotaan, niin sellaisia, jotka ihmiset kokisivat reiluiksi. Ja kyllä silloin tilanne
tältä osin, voidaanko ottaa ravintoloita koskevaa tiukempaa sääntelyä vielä käyttöön, on ollut se uusi elementti, joka tässä keskustelussa on tuotu esiin. Ja näin myös kansalaiskeskustelun ja tämän oikean tuntoisuuden vuoksi ollaan tilanteessa, jossa nyt sitten myöskin ravintoloita koskeva kokonaissulku tulee tehtäväksi jo tasolla 2. Tältä osin olemme ennakoineet niitä työvälineitä, jotka on ajateltu ottaa tämän kevään aikana käyttöön, jos tilanne pahenee. Sen sijaan on sanottava, että ei Suomi tule selviämään sellaisella näkökulmalla, ettemme me ajattelisi, että myös muuntovirus voi Suomessa levitä, ja etteikö tämä kotoperäinen virus voisi paheta. Molemmissa vastaus on se, että kaikki se, mitä Euroopassa tapahtuu, on myös Suomessa edessä. Ja nyt me olemme siinä tilanteessa, että aiommeko me jarruttaa yhteiskuntana tämän uhan edessä ja tehdä sen oikea-aikaisesti, vai aiommeko tehdä sen paljon myöhemmin. Nyt hallitus otti sen linjan, että puututaan syntyvään tilanteeseen heti. Ja se on myös hybridistrategian mukainen toimi. Me olemme aina puuttuneet oikea-aikaisesti ja ennakoiden tähän tilanteeseen. Ja näin tehdään jälleen tänään. Kiitos ministeri Ohisalo vielä lyhyesti. Ja juuri kuten ministeri Kiuru sanoo, tässä toimitaan nimenomaan hallituksen hybridistrategian mukaisesti. Eli kun saamme tiukasti painettua tautia alas, niin pääsemme paremmin kiinni niihin tautiketjuihin. Ja tämä testaa, jäljitä, eristä, hoida on taas paremmin käytettävissämme. Eli olemme tässä oman toimintamme mukaisesti loogisesti etenemässä. Kiitoksia kysymyksistä ja kiitoksia vastauksista. Me vaihdamme hieman ihmisiä tänne ja siirrymme siis sosiaali- ja terveysministeriön sekä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen viikoittaiseen koronatilannekatsaukseen. Meidän osaltamme kiitos ja mukavaa päivän jatkoa. Jääkää sinne langoille vielä odottelemaan, niin kohta jatketaan tilannekatsauksella. Kiitos. Kiitos. Kiitos.
Muutellaan se eilisessä luvussa, että onko se muuttunut jotain? No niin, hyvää aamupäivää, hyvät median edustajat ja katsojat. Äsken oli hallituksen info ja nyt jatkamme STM:n ja THL:n tilannekatsauksella koronavirustilanteesta. Meillä on täällä paikan päällä puheenvuoroja pitämässä perhe- ja peruspalveluministeri Krista Kiuru. Covid-epidemian tilannekatsauksen ja rokotus- ja varianttitilanteen meille kertoo johtaja Mika Salminen Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksesta. Ja hybridistrategian seurannasta ja johtopäätöksistä kertoo strategiajohtaja Liisa-Maria Voipiopulkki. Lisäksi kuulemme katsauksen tartuntatautilain uusista valtuuksista ja niistä kertoo osastopäällikkö Satu Koskela. Simultaanitulkkaus on Yle Areenan kanavalla ja suomalaisen viittomakielen tulkkeina toimivat Suvi Sipronen ja Kaisa Maija Rauha. Minä olen viestintäpäällikkö Riikka Nurmi sosiaali- ja terveysministeriöstä. Mennään puheenvuoroihin. Ministeri Krista Kiuru, olkaa hyvä. Hyvät suomalaiset, me olemme nyt tilanteessa, jossa juuri äsken hallitus on todennut poikkeusolojen julistamisen edessä olemisesta. Olemme koko koronaviruksen torjunnan aikana pitäneet tavoitteena nimenomaan koronavirustartuntojen estämistä. Olemme käyttäneet oikea-aikaisia, oikein suhteutettuja toimia ja suomalaiset ovat toimineet näiden ohjeiden mukaan vastuullisesti. Olemme myöskin pystyneet pitämään Suomen koronavirusilmaantuvuutta varsin matalana yhtenä Euroopan parhaimmista. Tällainen oikea-aikainen reagointi on edellyttänyt sitä, että olemme aina valmiita olleet ottamaan myöskin tilanteen muuttuessa uusia toimia ja torjuntakeinoja käyttöön. Tämä on tehty nimenomaan siksi, että me voimme suojella ihmisten terveyttä ja elämää, huolehtia terveydenhuollon kantokyvystä ja taudin riskiryhmiin kuuluvista. Ja näin yli vuoden kestäneen koronaviruspandemian aikana meiltä kaikilta on vaadittu todella paljon. Ja jotta kesän valoa kohti voitaisiin mennä, tautitilanteen parantaminen ja tautimäärien vähentäminen on ainoa tie siihen, että me pääsemme nopealla tiellä ulos pandemiasta. Rokotteiden jakelu ja rokotekattavuuden saavuttaminen on tietenkin olennaista ja tässä suhteessa numerot liikkuvat eteenpäin myöskin rokotekattavuuden osalta, mutta olemme vielä niin syvällä talvessa, että kausi vaihtelukaan yksin ei vie tätä tilannetta parempaan. Siksi joudumme tekemään tämän uuden tilannekuvan valossa tiukkoja toimia. Tilannekuva muuttaa synkemmäksi nimenomaan uusimmat tiedot näistä kotoperäisestä ja varianttiviruksen tilanteesta. Yksistään Suomessa muuntuneita virusvariantteja oli ilmoitettu eiliseen mennessä THL:n tartuntatautirekisteriin 690 kappaletta. Samaan aikaan koronapandemia on helmikuun alkupuolelta alkaen kiihtynyt voimakkaasti. Uusin hankaluus on siinä, että tartuttavuusluku on nyt kääntynyt yli yhden, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että yksi tartunnan saanut sairastuttaa omassa kontaktipiirissään jo yhden toisenkin. Eli jokainen uusi koronatartunta kertautuu vähintään toisella. Koko maan ilmaantuvuusluku on noussut myös hyvin nopeasti yli jo sen, minkälaisia lukuja me joulukuun alussa näimme, jolloin meillä oli vastaava tilanne. Näin ilmaantuvuusluku oli eilen 107,5 tapausta 100 000 asukasta kohden kahden viikon seuranta-ajalla. Korkein ilmaantuvuus oli HUSin alueella, jossa 14 päivän ilmaantuvuus on ollut jo 209 tapausta 100 000 kohti per kaksi viikkoa.
Mutta kysymys ei ole enää vain pääkaupunkia ja pääkaupunkiseutua sekä Uuttamaata koskevasta ongelmasta. Myös muualla tautitilanne on nopeasti pahentunut. Joitakin esimerkkejä, jotka kuvaavat asian vakavuutta, on se, että myös aika pienet sairaanhoitopiirien alueet, kuten esimerkiksi Vaasan ilmaantuvuus Vaasan sairaanhoitopiirissä oli jo 144,5 ja muun muassa omassa kotimaakunnassani Satakunnassa ilmaantuvuus nousi 183. Näin nämä numerot jo yksistään kertovat siitä, että eri puolella Suomea tämä tautitilanne on pahentunut nopeasti. Uhka koronaviruksen voimakkaasta leviämisestä koskee siis kaikkia Suomen alueita. Me mittaamme tällä hetkellä alueellista epidemiatilannetta kolmiportaisella asteikolla, ja se on tullut suomalaisille tutuksi. Ollaan perustasolla, kiihtymisvaiheessa tai leviämisvaiheessa. Tällä leviämisvaihetasolla on tällä hetkellä THL:n ja STM:n arvion mukaan 7 aluetta. Helsinki ja Uusimaa, Varsinais-Suomi, Satakunta, Kanta-Häme, Vaasa, Ahvenanmaa ja Lappi. Kiihtymisvaiheessa näitä alueita on tänään, tällä hetkellä siis puhuttuna, Etelä-Karjala, Kymenlaakso, Päijät-Häme, Pirkanmaa, Keski-Suomi, Etelä-Pohjanmaa, Itä-Savo, Pohjois-Pohjanmaa ja Länsi-Pohja. Perustasolla on enää 5 aluetta. Onko kaikki 5 vielä siinä jatkossa? Se jää seuraavina päivinä nähtäväksi. Näitä alueita on vielä Keski-Pohjanmaa, Etelä-Savo, Pohjois-Savo, Pohjois-Karjala ja Kainuu. Haaste on se, että tautitilanteen pahentuessa myöskin nämä alueet ja niiden tautitilanne saattaa ajaa alueet vielä syvemmin epidemian kiihtymis- ja leviämisvaiheeseen. Myös tartuntamäärän kanssa painimme terveydenhuollon kuormituksen näkökulman osalta lyhyessä ajassa. Myös tehohoidon kapasiteettia on tarvittu enemmän. 21 potilasta on menty COVID-sairastavien johdosta jopa 35. Ja sairaanhoidossa olevien kokonaismäärä on noussut jopa 1/3. Tilanne ei vielä tällä hetkellä ole hälyttävä, siitä kuulemme kohta lisää, mutta se kertoo siitä, että tautitilanteen pahentuessa myös sosiaali- ja terveydenhuollon kuormittavuus ja kantokyky on hyvin nopeasti tilanteessa, jossa saamme kyllä vakavalla tavalla tarkkailla sitä, että kantokyky säilyy. Tähän heikkenevään tilanteeseen valtioneuvosto on omalta osaltaan vastannut eilisissä neuvotteluissa, joissa on päätetty toteuttaa lisätoimia. Nyt on tavoitteena vähentää entisestään sosiaalisia kontakteja kaikkien suomalaisten osalta ja torjua siten koronaviruksen leviämistä. Meidän nykyinen kontaktitaso on liian korkea, jotta me voimme saada aikaan sen, että koronavirustartuntojen määrä laskisi. Siksi sosiaali- ja terveysministeriö ohjaa kaikki leviämisvaiheen alueet ottamaan käyttöön hybridistrategian toimintasuunnitelman sekä sen täydennyksen mukaiset leviämisvaiheet toimet täysimääräisesti. Toimet suositellaan lisäksi otettavaksi käyttöön myös kaikilla kiihtymisvaiheen alueilla. Näitä toimia ovat siis laaja etätyö- ja kasvomaskisuositus, riskiryhmien suojaaminen, korkeakoulujen ja toisen asteen etäopetus, julkisten tilojen sulkeminen, aikuisten ryhmäharrastustoiminnan keskeyttäminen, yli 6 hengen kokoontumisten rajoittaminen ja yli 6 hengen yksityistilaisuuksien välttäminen, liikunta-, urheilu-, huvi- ja virkistystoimintaan liittyvien tilojen väliaikainen sulkeminen asiakkailta ja muilta toimintaan osallistuvilta sekä lasten ja nuorten ryhmäharrastustoiminta sisätiloissa korkean tartuntariskin toimintamuodoissa keskeytyy tilapäisesti tai sitä toteutetaan etämuotoisesti, ellei voida noudattaa niitä turvallisen harrastamisen periaatteita. Sekä viimesijaisena toimena ja keinona on peruskoulujen luokkien 7-9 siirtyminen etäopetukseen. Ja on muistettava, että tästä kokonaisuudesta viimeistään nämä toimet tulevat sitten käyttöön
silloin, kun myöskin ravintoloita koskeva sääntely osalta ollaan otettu uudet keinot käyttöön, eli 8.3. alkaen sitten myös lasten ja nuorten nämä rajoitustoimet tulevat täysimääräisesti käyttöön sekä kiihtymis- että leviämisvaiheen alueilla. Me aloitamme nyt niin, että tässä siirtymäaikana leviämisvaiheen alueilla otetaan vahvasti nämä toimet jo etupainotteisesti käyttöön ja muualla suositellaan jo niitä toteutettavaksi kiihtymisvaiheen alueilla. Sen lisäksi kaikilla kiihtymis- ja leviämisvaiheen alueilla ravitsemusliikkeiden tiloissa, siis sisätiloissa tapahtuva toiminta keskeytetään majoitus- ja ravitsemustoiminnasta annetun lain määräaikaisella muutoksella myös 3 viikon ajaksi. Tätä kokonaisuutta tullaan valmistelemaan työ- ja elinkeinoministeriössä, jossa tämä keskeytys, majoitus tai tähän ravitsemustoimintaan sitten toteutetaan samaan tapaan kuin keväällä toteutettiin tämä lainsäädäntö, joka vietiin sitten eduskuntaan. Lopuksi haluan omalta osaltani todeta, että olen hyvin vakuuttunut siitä, että jokainen suomalainen on jo väsynyt koronaan. Pitkittynyt rajoitustoimet ovat olleet todella raskaita kestettäviksi. Nämä toimet ovat kestäneet ja koskettaneet jokaisen ihmisen elämää. Ja myös elinkeinotoiminnan rajoittaminen on poikkeuksellinen voimakas toimi, ja tältä osin sitäkin on jouduttu tekemään. Ja näin ollen nyt myös tänään sitten ravintoloiden osalta hallitus on linjannut, että työ- ja elinkeinoministeriö valmistelee koko tuon elinkeinotoiminnan keskeyttämistä ravitsemustoiminnan osalta 3 viikoksi. Näillä rajoitustoimilla kuitenkin rakennamme tietä takaisin normaaliin arkeen. Meidän on saatava näistä kontakteista merkittävä määrä alas, jotta tartuntojen määrä laskee. Ja vain sillä me lähestymme kesää niin, että kausivaihtelu ja matalat tartuntamäärät vievät meitä samanlaiseen subantotilanteeseen kuin viime kesänä olimme. Ja toivonkin, että tämän näkymän valossa suomalaiset jaksaisivat vielä ja pitäisivät tärkeänä, että lasten osalta tuo 3 viikkoa kestetään ja sen jälkeen me aikuiset olemme sitten yhdessä pitämässä huolta siitä, että näillä rajoitustoimilla saadaan kevään aikana tartuntamäärät niin alas, että todella pääsemme kesään ja siihen suvantotilaan tavalla, joka sitten vapauttaa meidät tällaisesta koronakurimuksesta, jossa me olemme nämä ajat olleet. Eli väsymyksestä huolimatta toivon, että toimimme kaikki vastuullisesti ja noudatamme annettuja ohjeita, koska viime kädessä Suomen koronamenestys, maamme terveys ja hyvinvointi ja monien ihmisten henki on kiinni jokaisen meidän omasta käytöksestämme. Kiitos. Kiitoksia ministeri Kiuru ja sitten puheenvuorojohtaja Mika Salminen. Ole hyvä. Kiitos arvoisa ministeri. Tiedotusvälineiden edustajat, kaikki katsojat, jotka tätä seuraatte. Käyn lyhyesti läpi tosiaan tämän tilanteen ja aloitetaan lyhyesti tästä Euroopan tilanteesta, jossa tilanne on sikäli kovin dynaamisessa vaiheessa, että me olemme nähneet, jos katsomme pari kuukautta taaksepäin, erittäin nopeita tapausmäärien nousuja ja sitten myös tapausmäärien laskuja. Ja tämä kuvaa nyt tätä tilannetta, jossa eletään tällä hetkellä. Olemme yhä keskellä talvea, olemme olleet keskellä talvea jo useamman kuukauden. Se tarkoittaa sitä, että tämän tyyppisten infektiotautien leviämisen riski on perustasollaan aina korkea. Ja samaan aikaan väestöstä suurin osa, aivan valtaosa, on yhä täysin altis taudille. Nyt monessa maassa on hyvin tiukoin rajoituksin pystytty saamaan tapausmäärät laskuun. Jos katsotaan Eurooppaa kokonaisuutena, tämä laskuhan on yhteenlaskettuna tapausmäärinä kestänyt jo noin 6 viikkoa. Mutta olen valmis lyömään vetoa siitä, että ainakin joissakin maissa ikävä kyllä tulee vielä takaiskuja. Ja nyt sitten tämä meidän tilanteemme on varmaan sellainen,
että sellaista takaiskua emme halua ottaa. Ja sen eteen yritetään kaikkemme tehdä ja toivomme tietysti, että siihen ihmisillä on jaksamista. Jos ihmiset jaksavat, niin ihan varmasti asiantuntijat ja viranomaiset jaksavat. Eli se, että näemme nyt Euroopassa tällä hetkellä hieman paremman tilanteen, ja korostaisin sitä vielä, että kaikissa maissa tämä ei suinkaan pidä paikkaansa. Ikävä kyllä naapurimaamme Viro on tällä hetkellä, heillä on toiseksi korkein ilmaantuvuus koko EU:n alueella. Tšekki johtaa, mutta Viro on toiseksi korkeimmalla tasolla. Tämä on ikävää tietysti ja toivomme, että tilanne siellä paranee nopeammin. Mutta jos mennään tähän Suomen nykytilanteeseen, seuraava, kiitos. Niin tässä on tämän päivän päivitetyt luvut itse asiassa. Yli 55 000 tapausta, tämä on jo prosentti koko väestöstä. Tänään tapauksia ilmoitettiin 565, nämä tietysti menevät useammalle päivälle, mutta näin yhteenvetona niin voidaan todeta, että tälle tasolle on nyt tultu jo useamman päivän ajan, ja tämä tavallaan vuoden alun lasku on takana olevaa aikaa, ja nyt on katsottava eteenpäin. Ilmaantuvuus on todellakin noussut ennätyslukemiin, niin kuin ministeri tuosta totesi. Ei tämä tarkoita tietenkään sitä, että mitään ei voida tehdä, vaan päinvastoin nyt on se oikea aika näitä toimenpiteitä tehdä, ja siksi kaikki toivovat, että tällä päästään eteenpäin. Jos mennään seuraavaan kalvoon, tässä nähdään ehkä vähän selvemmin tämä selvä nousu, joka on nähty. Jos katsotaan tätä viikoittaista tapausten määrää, niin siinähän on jopa muutama viikko hienoista laskua. Ne erot on niin pieniä, ettei ehkä merkitseviä ole, mutta tämä viimeinen viikko on aivan selvä pompahdus taas. Jos mennään 6 viikkoa taaksepäin, niin ollaan melkein kaksinkertaisissa luvuissa. Otetaan seuraava. Alueellisesti ollaan vähän jakautuneessa tilanteessa, mutta ei ehkä ihan niin jakautuneessa kuin muutama viikko taaksepäin, jolloin oikeastaan nousua oli ehkä täällä etelässä vain nähtävissä. Meillä on nyt useampia alueita, joissa on nähty joko tasasta nousua sellaiselta tasolta, jossa on ollut koko ajan aika selvää väestöleviämistä, ja sitten sellaisia alueita, joissa on ollut viime aikoina erittäin laajoja ja suuria tavallaan paikallisia yhteen tiettyyn tilanteeseen liittyviä laajoja leviämisiä. Ja nämä kaikki tietysti nostaa sitä riskiä, että meillä syntyy pysyvä tilanne, jossa ilmaantuvuus pysyy korkeampana. Näihin on syytä puuttua, jotta koko maan tilanne ei muuttuisi salakavallisesti sellaiseksi, että terveydenhuollon kapasiteetti ylikuormittuisi, ja myös sen takia, että meidän hyvin toimiva ja kovasti kaikkien puolesta työtä tekevä tartunnanjäljittäjien joukko ei joutuisi tilanteeseen, jossa he eivät enää pysy mukana siinä tekemisessä. Tämä on aivan oleellista sen kannalta, että me pystymme estämään epidemiaa ja sen laajentumista. Kiitos. Seuraava. No, tässä on ehkä vähän huonosti näkevä taulukko, mutta tässä on näitä viikoittaisia ilmaantuvuuslukuja ja tapausmääriä, josta sitten nähdään nämä alueet, jotka ministeriö tuossa mainitsi. Ja kyllähän tämä tietysti kaikkein suurin ilmaantuvuus on täällä pääkaupunkiseudulla ja koko HUSin alueella itse asiassa, ja vaatii ehkä sitten ne kaikkein selvimmät toimet, mutta sama tilanne ja lähellä sitä on kuitenkin usealla alueella koko maassa, jolloin on hyvin tarpeellista, että näitä toimia, joita nyt hallitus on päättänyt käyttöön ottaa, joita sitten osaa vielä edistetään tällä viikolla, niin tämä on oikea aika. Seuraava. Tässä on sitten muutama näistä alueista. Kuten näette, ne näyttävät vähän erilaisilta. Tuossa on HUSin alueen ilmaantuvuus 14 vuorokautta.
Tämä on jo pari päivää sitten, että siinä on pikkasen nousua jopa Satakunta, jossa tämä muutos on ollut todella nopea ja iso tapausmäärä nopeasti. Vaasa, jossa te muistatte ehkä, että keväällä tai siis syksyllä anteeksi oli tämmöinen laajempi tartuntaketju, ja siitä nähdään oikeastaan se, jota vähän huolella pelätään muilla alueilla, että tämmöisen ison laajan tartuntaketjun jälkeen tämä perusilmaantuvuus jää kuitenkin korkeammalle tasolle. Ja se voi salakavallisesti sieltä sitten hiipiä ylöspäin. Ja siksi sitä ei voi niin kuin ikuisesti katsoa ennen kuin toimitaan. Varsinais-Suomi ei kauheasti poikkea täältä Husin alueelta. Toki luvut on vähän matalampia, mutta trendit on hyvin samansuuntaisia. Tämä nyt esimerkkinä tästä tilanteesta. Seuraava. Muunnosvirusten tilanne on tietysti se asia, joka on tullut lisänä tähän kokonaisuuteen, joka aiheuttaa lisää toiminnan tarvetta, vastatoimien tarvetta, koska me tiedämme nyt sen, että tämä muunnosvirus ainakin helpommin tarttuu ja leviää nopeammin. Itse asiassa me nyt saimme eilen Tanskasta uusimmat tiedot, joissa on jo tieto siitä, että uusista tapauksista 57% on tätä muunnosvirusta. Ja itse asiassa tämä kehitys on seurannut täsmälleen niitä malleja, joita he ovat tässä uumoilleet. Tämä siitä huolimatta, että Tanskassa on käytännössä erittäin laajat sulkutoimet käynnissä. Suomessa on todettu varmistettuja Britannian virusmuunnosta 660 tapausta eiliseen mennessä, 29 Etelä-Afrikan virusmuunnosta ja 1 Brasilian virusmuunnos. Mutta pääkaupunkiseudulla on yhä selvempää näyttöä siitä, että tämä osuus uusista tapauksista on jo suuri. Niin suuri, että se muodostaa epidemian kiihtymisen selkeän uhan. Seuraava. Tässä vaiheessa luovuttaisin puheenvuoron johtaja Voipiopulkille. Kiitos. Kiitoksia. Mika Salminen ja Liisa-Maria Voipiopulkki jatkaa sairaalahoidon kuormituksista ja epidemiologisista mittareista. Ole hyvä. Kiitoksia. Arvoisa ministeri, hyvät median edustajat ja tätä lähetystä seuraava yleisö. Pysähdytään tällä kertaa vähän pidemmäksi aikaa tähän sairaalahoidon kuormituskuvaan. Verrataan ensinnäkin syys-lokakuun vaihteen tienoota nyt sitten tähän tammi-helmikuuhun. Todetaan, että vaikka meillä tapausten määrä, sairaalahoidossa olevien ihmisten määrä kääntyi siis laskuun, niin me ei koskaan menty ihan niin matalalle tasolle kuin oltiin tuolla silloin syksyllä, kun tämä epidemian kasvu sitten alkoi. Tämä tietysti johtuu siitä, että tartuntojen taso jäi kohtalaisen korkeaksi joksikin aikaa, toki vakaaksi. Ja sitten katsotaan tuota tehohoidon alempaa käyrää ja verrataan sitten sitä tuonne viime vuoden kevääseen, niin huomataan, että ei toki niin korkealle koskaan tehohoidon kuormituksessa tänä vuonna ja viime vuoden syksyllä olekaan jouduttu, mikä taas kertoo todennäköisesti sekä riskiryhmien suojauksesta jo ennen kuin rokotukset alkoivat vaikuttaa, että sitten siitä, että tautia on vakavammissa muodoissaan opittu jonkin verran paremmin hoitamaan. Mennään sitten eteenpäin. Tosiaan tämän viikon epidemiologisessa viikkoraportissa, josta Mika Salminen jo joitakin kuviakin tuossa näytti, niin nähdään nyt sitten selvästi tämän systemaattisen kalenteriviikon mittaisen seurannan puitteissa selvä nousu todettujen tapausten valtakunnallisessa ilmaantuvuudessa. On erittäin ilahduttavaa, että myös testien määrä edelleen jatkaa lievää kasvuansa. Se on hyvää kansainvälistä tasoa Suomessa. Ja se, että meillä sitten positiivisten tapausten osuus tästä testimäärän kasvusta huolimatta on noussut, niin tietysti puhuu sen puolesta, että meillä virusta väestössä laajasti on. No, tämä voidaan tulkita myös sillä tavalla positiivisesti, että varmaankin nämä meidän tartuntaluvut varsin hyvin heijastavat sitä väestössä olevaa todellisten tartuntojen määrää. Mennään eteenpäin. Tässä nähdään sitten tämä sairaanhoidon kuormitus.
Ja siinä on kohtalaisen vakaankin vaiheen, tai sanotaan edes takaisin päivästä toiseenkin vaihtelevien lukujen jälkeen, nyt nähtävissä systemaattinen nousutaipumus kaikilla sairaanhoidon tasoilla. Perusterveydenhuollon osastohoidossa, erikoissairaanhoidon vuodeosastossa ja jossain määrin myös teho-osastoilla. Palaamme siihen hetken päästä vähän tarkemmin. Sen sijaan positiivinen havainto on se, että nyt tämä viikon aikana tautiin menehtyneiden lukumäärä jatkaa hidasta laskuansa, minkä tietysti voimme yhdistää riskiryhmien suojaukseen ja kaikkein iäkkäimpien henkilöiden rokotuksiin. Ainakin tässä olisi looginen yhteys. Kaksi alinta lukua kuvaavat sitten ennusteita seuraavalle viikolle uusista sairaalahoitojaksoista ja uusista tehohoitojaksoista. Nämäkin ovat nyt nousussa ja voidaan tässä todeta, että nuo viime viikon ennusteet aika hyvin osuivat siihen, mitä olemme nyt sitten viikon aikana uusien hoitojaksojen määrästä kuulleet. Tätä seurataan tietysti nyt aika tiiviisti, että kuinka nämä lyhyen aikavälin oppivat ennusteet poimivat nämä muutostrendit ja kuinka hyvin ne osuvat kohdalleen. Myös HUSin alueen omat kuormitusennusteet ovat kääntyneet selvään nousuun. Otetaan seuraava kuva. No sitten jäljitystoiminta tästä tapausten suuresta määrästä huolimatta toimii aika vakaalla tasolla Suomessa. Eli tämä tartuntalähteiden selvitys on ollut 60-70% välillä jo pidempään. Ja tällä kertaa peräti 14 sairaanhoitopiiriä ilmoitti selvittäneensä vähintään 75% tapauksista. Tämä on vähän suurempi lukumäärä kuin viime viikolla. Altistuneita karanteeniin asetettuja on tuommoinen reilu 11 000, taas vähän enemmän tällä viikolla. Uusista tartunnoista todetaan aika vakiintuneesti 25-30%, joskus vähän enemmänkin näillä karanteeniin asetetuilla, mikä on tietysti hyvä asia. Ulkomailla saatuja tartuntoja on sama suhteellinen osuus kuin viime viikollakin, mutta huomiota tietysti kiinnittää se, että jatkotartuntoja on nyt suurempi määrä, mikä saattaa selittyä sillä, että näitä ulkomailta tuotuja viruksia ne ovat luonteeltaan muuntoviruksia ja herkemmin tarttuvia. Saanko sitten seuraavan? No, tässä on sitten vielä tästä sairaanhoidon kuormituksen kehityksestä erityisvastuualueittain vertailu tuommoisen vajaan kahden viikon ajalta. Ja nähdään se, että vaikka siellä täällä on tietysti pienistä luvuista johtuen vähän satunnaisvaihtelua, niin kyllä yleinen trendi on ylöspäin ja tietysti lukumääräisesti painottuu sitten tänne HYKSin erityisvastuualueelle. Saanko seuraavan? Tässä on sitten tapa, jolla me seuraamme tehohoitokuormitusta. Nämä tiedot kerätään tuonne Kuopion yliopistolliseen sairaalaan COVID-19 tehohoitoverkoston koordinaatiokeskukseen. Nuo siniset palkit kuvaavat koko Suomen tasolla päivittäin teholle tulleiden uusien potilaiden lukumäärää ja tuo punainen käyrä sitten kokonaiskuormitusta. Se hiukan nyt yliarvioi ihan tuo viimeisen luvun, joka on 35, koska kaikkien potilaiden siirto muille osastoille ei vielä ole kirjautunut tuohon käyrään. Tästä nähdään, että uusien potilaiden tulotahti on kiihtynyt. Se ei ole vielä mitenkään, voisiko sanoa, huolestuttavan suuri, mutta kyllä me olemme sellaisessa tilanteessa, että muiden potilaiden hoidon turvaamiseksi alkaa olla tarpeen se, että esimerkiksi vaativaa ei-kiireellistä kirurgiaa siirretään ja tiedetään, että Helsingissä, Helsingin yliopistollisessa sairaalassa nyt on ensi viikolla ensimmäiset tällaiset varotoimet otettu tai suunniteltu ainakin otettavan käyttöön. Tällä tavalla turvataan se, että meillä on kokonaisuudessaan tehohoidossa kapasiteetti hyvin käytössä. Jos saan seuraavan kuvan, niin se lohduttakoot meitä hiukan siinä mielessä, että meillä on tehohoitokapasiteettia tässä maassa tällä hetkellä riittävästi. Tuo punainen osuus kertoo COVID-tehohoitopotilaiden määrän, tuo keskisininen osuus muiden potilaiden määrän ja sitten tuo vaaleansininen osuus sen kapasiteetin, joka on valmiina ottamaan vastaan äkillisiä, vakavasti sairastuneita tai loukkaantuneita potilaita. Meillä on suunnitelmat maassa tämän kapasiteetin kasvattamiseksi,
mutta ettei meille kävisi niin kuin oli silloin keväällä 2020, niin nyt on aivan olennaisen tärkeää, että kun tämä nousutrendi on myös tehohoitotarpeessa ilmeinen, niin me puutumme tartuntojen määrään järeällä kädellä. Se auttaa sitten tätä raskainta hoidon päätä vasta muutaman viikon päästä. Saanko seuraavan kuvan? No, tilannearvio, kuva on tällä kertaa tällainen. Pari kuvaa puhuu ehkä enemmän kuin pitkä lista ranskalaisia viivoja. Näemme tämän nousevan tartuntojen kokonaismäärän ja näemme sen, että Suomi on tietysti alueellisesti aika vahvasti jakautunut. Otin tähän suurimman ja pienimmän 14 vuorokauden ilmaantuvuuden, HUS 212 ja Kainuu 11, koko Suomen keskiarvo 108. Täytyy tietysti muistaa, että myös näillä perustason alueilla, jossa ilmaantuvuus on pieni, niin virusta esiintyy muun muassa jätevesiseurannan perusteella, ja yhtään nollatartunnan sairaanhoitopiiriä meillä ei Suomessa ole. Eli kaikkiin hybridistrategian mukaisiin toimenpiteisiin on syytä ryhtyä nyt koko Suomen alueella ja ennakoivasti, niin kuin tässä on meille hallitus kertonut myöskin tahtotilansa olevan. Eli lyhyesti ja ytimekkäästi, epidemian uusin kasvu on käynnistynyt helmikuun puolivälissä. Tilanne on heikentynyt merkittävästi. Meillä on ennakoiva toimintavelvoite. On todettava, että vaikka meillä ei ole täysin niin kuin vielä suuria määriä lopullisia sekvensointituloksia muuntoviruksesta, varsinkin tästä brittivariantista, voidaan kyllä tehdä sellainen johtopäätös, että se osittain selittää epidemian kiihtymistä ja tätä nopeaa muutosta. Selittääkö se sitten sitä, että meillä nyt vasta nousee sairaalahoidon tarve, on sellainen tärkeä kysymys. Meillä on oikeastaan hyvin vähän vielä mitään näyttöä siitä, että tämän muuntoviruksen aiheuttama tauti sinänsä olisi olennaisesti vakavampi, vaikka ensimmäisiä pieniä varoitusmerkkejä siitäkin on. Eli kaiken kaikkiaan tartuntojen määrän kääntäminen laskuun juuri nyt on aivan olennaista, ettemme ajaudu niihin vaikeisiin tilanteisiin, joista meillä on kaikilla varmasti muistikuvia sieltä keväältä 2020. Kiitos. Kiitoksia Liisa-Maria Voipiopulkki, ja sitten rokotustilanteesta kertoo johtaja Mika Salminen. Ole hyvä. Kiitos. Lyhyesti tietysti tämä asia on tietysti tärkeä ja osa niitä keinoja, jolla pyritään sitten sinne normaalimpaan tilanteeseen, jolla lopulta sitten tarkoitus on tämä pandemia, sen ensimmäinen aalto selättää. Tässä nähdään EU-vertailu rokotuskattavuudesta, jossa siis muistutan teitä siitä, että EU:lla kun on yhteishankinta, niin rokotteita tulee joka maahan periaatteessa samalla aikataululla ja väestöön suhteutettuna samoja määriä, jolloin nähdään se, että nämä erot sitten rokotusten toteuttamisessa, joka on tämä palkisto tässä vasemmalla, eivät ole suuren suuria minkään maan välillä. Siellä on joitakin, jotka ovat vähän nopeampia. Tässä itse Suomi kuuluu tähän joukkoon, ja sitten niitä, jotka ovat vähän hitaampia. Tasaisesti tämä luku kasvaa. Jos otetaan seuraava, niin tästä nähdään nyt Suomen tämän aamun tilanne. Suomessa on rokotuksia annettu noin 385 000 annosta tähän mennessä. Vähintään yksi annos on annettu 308 000 henkilölle, ja kuten näette noista korkeista vihreistä palkeista, niin alkaa jo huomattava osa kaikkien ikääntyneistä olla rokotettu. Ja tämä on tietysti hyvä asia, sillä me vähennämme aivan varmasti lähiaikoina kuolleisuutta ja myös sairastuvuutta. Ja mitä isompi osa myös sitten riskiryhmistä vähitellen saadaan rokotettua ja nuoremmista ikäryhmistä, sen parempi tilanne tietysti koko ajan on. Viimeinen kalvo taitaa olla vielä, jossa todetaan uudestaan tämä nykyinen arvio siitä, että miten rokotukset etenee. Ja kuten tiedätte, niin tällä hetkellä rokotetaan ikäihmisiä, riskiryhmiä. Tämä on se pääpaino tällä hetkellä. Ja nyt sitten se, että missä vaiheessa päästään sitten oikein
laajasti rokottamaan työikäistä väestöä, riippuu hyvin paljon siitä, mikä on sitten seuraavan oikeastaan 3 kuukauden tai tämän niin kuin loppuvuosipuoliskon toimitusaikataulu rokotteiden suhteen, josta meillä ei ole varmaa tietoa vielä. Siksi tähän liittyy jonkin verran epävarmuuksia, mutta näin arvioidaan tällä hetkellä, että rokotukset etenisivät. Kiitoksia. Kiitoksia Mika Salminen, ja sitten saadaan katsaus tartuntatautilain uusista lisävaltuuksista, ja niistä kertoo osastopäällikkö Satu Koskela. Ole hyvä. Hyvää aamupäivää, arvoisa ministeri, hyvät median edustajat, katsojat ja kuulijat. Tämän viikon maanantaina tuli voimaan tartuntatautilain muutoksia, jotka tuovat lisää toimivaltuuksia tartuntatautiviranomaisille. Nämä koskee niin tuota toimenpidetasoa 1 kuin toimenpidetasoa 2, jolle nyt sitten tänään osa alueista siirtyy hallituksen periaatepäätöksen tukemana. Ja nyt huomion arvosta on se, että nämä uudet toimivaltuudet on tosiaan tarkoitettu käytettäväksi. Niitä voidaan, mutta niitä myös pitää käyttää näiden tiettyjen laissa määriteltyjen soveltamiskriteerien täyttyessä. Tässä ensimmäisellä kuvalla ihan nämä perusperiaatteet, eli suoraan lain nojalla tulee hygieniavelvoitteita näihin asiakkaille ja osallistujille tarkoitettuihin tiloihin ja siellä toteutettavaan toimintaan. Kiihtymis- ja leviämisvaiheen siellä rajamailla tulee tehdä päätöksiä siitä, että elinkeinonharjoittaja tai muu toimija järjestää toimintansa sillä tavalla, että tosiasiallisesti kontakti asiakkaiden välillä voidaan välttää. Ja sitten leviämisvaiheessa niin voidaan tehdä päätöksiä siitä, että näitä elinkeinoja ja muun toiminnan tiloja suljetaan 2 viikoksi kerrallaan. Seuraava dia, kiitos. Nämä toimivaltuudet on tosiaan maanantaina tulleet voimaan ja ne on olleet käytettävissä sellaisinaan välittömästi. Nyt STM osaltaan päivittää hybridistrategian toimintasuunnitelman huomioimaan nämä uudet toimivaltuudet ja ohjaa edelleen alueiden tartuntatautiviranomaisia näiden soveltamisessa. Keskeisesti kysymys on siitä, että nämä toimenpidekokonaisuudet, jotka jo sisältyy aikaisemmin meidän toimintasuunnitelmaan, niin niiden asiallinen sisältö säilyy. Nyt niitä asioita, joita on jo suositeltu käytettäväksi, kuten leviämistilanteessa näitä elinkeinotoiminnan tilojen sulkemisia, niin nyt voidaan tehdä päätösperusteisesti ja käytetään siis näitä lainsuomia valtuuksia. Nämä valtuudet siis tehostavat toimenpiteiden velvoittavuutta ja valvottavuutta. Ja seuraava dia, kiitos. Nyt esimerkiksi yleisötilaisuuksia koskevat rajoitukset eivät muutu miksikään. Rajoituspäätösten muodollinen sisältö ainoastaan muuttuu. Uusi toimivaltainen viranomainen on Traficom, liikenne- ja viestintävirasto, joka voi tehdä näitä joukkoliikennettä koskevia rajoituspäätöksiä. Julkisten tilojen käyttöä rajoitetaan näillä uusilla päätösvaltuuksilla, ja näissä juuri kyse on tämmöisistä korkean tartuntariskin tiloista. Siellä lainsäädännössä on lueteltu sellaisiksi tulkittavat tilat, liikuntatilat, uimahallit, kylpylät, yleiset saunatilat, kauppakeskusten yleiset oleskelutilat, huvi- ja teemapuistot ja niin edelleen. Erityisesti siis nämä sulkumahdollisuudet koskevat näitä edellä mainitsemiani tiloja. Harrastustoimintaa voidaan nyt sitten rajoittaa sekä suosituksen, eli edelleen suositellaan sitä, että kiihtymisvaiheessa riskialtista aikuisten ryhmäharrastustoimintaa rajoitetaan ja leviämisvaiheessa se keskeytetään kokonaan, mutta nyt sitten tätä voidaan tehdä sekä tällä sisällöllisellä suosituksella että näihin tiloihin koskevilla rajoituspäätöksillä. Ja olemme ottaneet lapset ja nuoret erityisen huomion kohteeksi ja sen vuoksi ei ole edelleenkään tarkoituksenmukaista tehdä sellaisia päätöksiä, jotka estävät tätä lasten ja nuorten harrastustoimintaa erityisesti siis alle 12-vuotiaat lapset.
niin heihin ei näitä rajoituksia ole tarkoituksenmukaista kohdentaa. Ja seuraava dia, kiitos. Tämä on itse asiassa viimeinen dia, ja tämän tarkoitus on nyt vielä koota tämä edellä sanottu. Asiallisesti tämmöinen uusi rajoitus on tämä henkilöliikenteen rajoitusmahdollisuus, jonka siis Liikenne- ja viestintävirasto voi tehdä, mutta muilta osin siis näillä toimivaltuuksilla voidaan edelleen tehostaa julkisten tilojen käyttöä koskevia rajoituksia, harrastetoimintaan liittyvää tilojen käyttöä ja yleisötilaisuuksia. Näin lyhyesti, kiitos. Kiitoksia. Ja kerrottakoon, että nämä diat ja tiedote on julkaistu STM:n verkkosivuilla ja mennään median kysymyksiin. Median kysymyksiin meillä on vastaamassa täällä paikan päällä myös kansliapäällikkö Kirsi Varhila. Ja päästään sitten näihin, eli Hufvudstadsbladet ja Susanna Kinman ensimmäisenä. Ole hyvä. Joo, Mika Salminen sade redan att vi inte vet hur vi får av de här vaccinerna, men jag skulle ändå ha bett om en uppdatering, för jag tycker det kommer hela tiden nya uppgifter om att tillverkarna inte kan leverera så som de tidigare har lovat. Eli olisin kysynyt näistä rokotteiden toimituksista, vaikka niin tiedän, että ei ole varmaa tietoa, mutta vähän tämmöistä updateausta siihen, että tuntuu siltä, että koko ajan tulee ilmoituksia, että ei voidakaan niitä toimittaa niin kuin on aiemmin luvattu. Kiitoksia. Mika Salminen. Kiitos. Minulla ei ole ikävä kyllä niin kuin ihan viimeistä tietoa, mikä se näköpiiri tällä hetkellä on. Osa näistä ilmoituksista kyllä tavallaan liittyy niihin jo aiemmin annettuihin tietoihin siitä, että mikä se toimistustilanne on, mutta kysyisin, onkohan meillä täällä ketään kollegaa, jolla olisi parempia tietoa. Ei taida olla nyt. Ministeri Kiuru vasta. No niin, mä taidan olla tässä tämmöinen yleisosaaja, eli siltä osin en ole asiantuntija, mutta tässä tämä tieto sitten kehittyy. Varmasti toimittaja viittaa myöskin eilen tähän AstraZeneca-ilmoitukseen tuotantovaikeuksista, ja en usko, että se on ihan vielä täydellisesti taputeltu juttu, mutta katsotaan, minkälainen on todella sitten se viimeinen päätös, joka sieltä näissä asioissa voidaan saada aikaan. Kyllä EU-osalta on jatkettava määrätietoista keskustelua näiden rokoteyhtiöiden kanssa, jotta myöskin se, mitä Suomi on tilannut, se toteutuu. Ja tältä osin haasteenamme on se, että näiden nykyisten myyntiluvallisten tuotteiden osalta näitä toimitusvaikeuksia on ollut. Ja tältä osin sekä toimitusvaikeudet koskien tuotanto-ongelmia, mutta myöskin sitten näitä erien pienuuksia ovat molemmat haastaneet meitä siinä, kuinka paljon meillä on rokotteita tämän ensimmäisen ja toisen kvartaalin aikana käytettävissä. Ja näin sitten koko työikäisen väestön rokotusnopeus ratkaistaan sillä, kuinka paljon tätä tuotetta saadaan näiden kuukausien aikana Suomeen. Ja tältä osin niin ikäviä uutisia saatiin todella jälleen näissä toimitusaikatauluissa. Ja edellytämme, että EU:ssa tämä asia otetaan vakavasti. Kiitoksia. Ja seuraavana vuoroon Pirjo Auvinen ja Yleisradio. Ole hyvä. Joo, mulla on kaksi kysymystä. Mä oon nyt kuunnellut sekä tuon hallituksen infon että tämän, ja mun pääni alkaa olla aika pyörällä. Mutta jos mä nyt ymmärsin oikein, niin nämä poikkeusolot julistetaan koko maahan. Mutta onko niin, että näillä alueilla, jotka on tässä perusvaiheessa, niin siellä ei itse asiassa nyt niin kuin näiden poikkeusolojen seurauksena niin tule mitään kiristyksiä? Ja toinen kysymys, että miten THL:ssä esimerkiksi arvioidaan, että kun nämä ravintolat olisi menossa kiinni silloin 8. maaliskuuta, ja tässä on siis vielä 2 viikonloppua sitä ennen, että kuinka hyvän otteen tämä virusmuunnos kerkee nyt näiden tämän 10 päivän aikana tässä saada. Kiitos. Kiitoksia, ja Kirsi Varhila tulee vastaamaan. Aloitetaanko tästä ensimmäisestä kysymyksestä, eli liittyen poikkeusoloihin? Ole hyvä. Kiitos ja hyvää aamupäivää myös omalta osaltani.
odotan, että THL tekee sitä arvioa näiden ravintoloiden osalta, parin viikonlopun osalta tiedän, että siitä on noussut jo kysymyksiä. Mutta tähän poikkeusoloihin todellakin juuri noin, miten hyvin toimittaja on pyörällä päästään kuitenkin tämän asian itselleen selvittänyt. Eli juuri näin, eli perustason alueilla tulee toki myös poikkeusolot voimaan, mutta ei näitä erityismenettelyitä, jotka koskevat sitten ravintoloita ja niitä suosituksia ja päätöksiä, joita nyt myös tartuntatautilaki alueille esittää. Eli juuri näin. Kiitos. Kiitoksia. Ja toinen kysymys koski THL-arviota ravintoloita. Salminen, olkaa hyvä. Kiitos kysymyksestä. Tietysti tämä sisältää yhä sen riskin, tämä aika, mutta tietysti me ymmärrämme myös sen, että lainsäädäntö ja demokraattinen prosessi vie sen oman aikansa. Ehkä tässä voi sen sanoa, että nyt sitten ehkä erityisen niin kuin varovasti kannattaisi pohtia sitä omaa tavallaan suojaamista, ettei hakeutuisi sellaisiin tilanteisiin, jossa on paljon ihmisiä tiiviisti pitkään yhdessä. Ja siihen voi tietysti niin kuin jokainen omalla toiminnallaan vaikuttaa ja toivoisimme tietysti, että näin tehdään. Hyvin iso osa siis suomalaisistahan kyllä ymmärtää riskit ja noudattaa näitä suosituksia. Mutta hyvä on, että tässä asiassa päästään eteenpäin. Se on ilman muuta merkittävä lisä nyt tähän aikuisten välisten kontaktien, erityisen korkean riskin kontaktien vähentämiseen. Ja sitten seuraavana Tuomo Hyttinen ja Iltalehti. Ole hyvä. Tänne päin ei kuulu Tuomo Hyttinen, Iltalehti. Yritetään vaikka myöhemmin uudestaan. Nyt ei kuulu tänne päin lainkaan. Siirrytään seuraavaan Hufvudstadsbladet ja Maria Gestrin-Hagner. Ole hyvä. Joo, kiitos. Pääkaupunkiseudulla toisen asteen oppilaat siirtyvät maanantaina takaisin lähiopetukseen viikoksi ennen kuin sulku alkaa. Onko tämä järkevää vai pitäisikö kunnat vielä päättää toisin? Kiitos ja kansliapäällikkö Varhila tulee vastaan. No, tämä on erittäin hankala kysymys ja tiedän, että pääkaupunkiseutu tätä kysymystä varmaan arvioi vielä uudelleen. Tähän liittyy tietysti se, että 8.3. kun tämä sulku tai poikkeustila tulee käyttöön, niin tavoite on ja tarkoitus on, että siirrytään etäopetukseen näiden luokkien osalta. Toki alaluokat ovat edelleen käyvät koulua. Ja silloin kannattaa ihan oikeastaan ajatella sitä, että kun alue jo muutenkin on leviämisvaiheessa ja alueella muutenkin, niin otetaan erittäin vahvasti tartuntatautilain uusia työkaluja käyttöön, niin on erittäin hyvä harkita vielä uudestaan tuota päätöstä tämän yhden viikon osalta. Kiitos. Kiitoksia. Ja yritetään uudestaan Tuomo Hyttinen ja Iltalehti. Ole hyvä. Kysymysvuoro. Saadaanko ääni kantamaan? Nyt kuuluuko? Ei onnistu nyt. Sieltä katsotaan, saadaanko siihen palattua vielä. Sitten otetaan seuraavana kysymysvuoroon Xinhua News Agency ja Juhani Niinistö. Ole hyvä. Mä palaan viime viikon tiedotustilaisuuteen, jossa THL otti etäisyyttä tähän Suomen virusvarianttiin. Ja nyt Xinhuan deskikin on kysynyt, että onko nyt Suomessa virallisesti hyväksytty tämän variantin olemassaolo. Eilen tämä Helsingin biotekniikan laitos ja kyseinen laboratorio ovat lähettäneet siitä kansainvälisen notifikaation, mutta viime viikon infossa THL oli tämmöinen wait and see-asenne, että mikä on THL:n kanta tähän suomalaiseen varianttiin? No siis ehkä on hyvä korostaa sitä, että itse asiassa maailmassahan on variantteja siis varmasti tuhansia, ellei miljoonia.
Jokainen variantti, joka löytyy, ei ole merkityksellinen. Tästä me emme voi vielä mitään johtopäätöksiä vetää ehkä tämän kohdalla. Meidän tiedossamme, ainakin minun henkilökohtaisessa tiedossani, on, että näitä tapauksia olisi Suomessa todettu toistaiseksi 2 kappaletta. Mikä niiden merkitys on, on erittäin vaikea arvioida tämän tiedon perusteella. Kiitoksia. Katsotaan, oliko täällä vielä uudestaan kysymyksiä, eli Hufvudstadsbladet ja Susanna Ginman. Joo, jag skulle ännu ha fråga om de här områden som är i det här basfasen, eli nämä perustasolla olevat, että mitä tämä etäopetus tarkoittaa heille? Onko sama juttu kuin ravintolat, että ei tehdä mitään näillä alueilla? Ja sitten vielä toinen kysymys. THL ilmeisesti puhui jo aiemmin tästä, että pitäisi siirtyä tähän kakkosvaiheeseen. Nyt se siirtyi vähän siitä, mitä te ilmeisesti esititte. Oliko se huono asia? Olisiko pitänyt reagoida nopeammin? Kiitoksia. Ministeri Kiuru vastaa tähän etäopetukseen ensin. Olkaa hyvä. Joo, ensinnäkin niin lähtökohta on se, että tämä sulku, joka nyt sitten tulee, koskee leviämis- ja kiihtymisvaiheen alueita. Ja silloin siirrytään tästä nykyisestä 3-portaisesta vaiheistuksesta perustaso, kiihtymisvaihe ja leviämisvaihe yhtenäiselle valtakunnalliselle tasolle, jota me nimitämme tasoksi 2. Ja tämä on osa sitä hybridistrategiaa, josta jo aikaisemmin on päätetty. Ja THL:n lausunnosta laukastaan tilanne, jossa STM tulee esittämään hallitukselle tämän tason 2 käyttöottoa. Ja saimme tämän lausunnon muistaakseni tiistaina, päivät juoksee niin nopeasti, ja keskiviikkona oli hallituksen neuvottelu, joten tämä nopeammin ei kyllä kerta kaikkiaan varmasti pystytä toimimaan. Eli nyt on valmisteltu materiaali eiliseen kokoukseen sen pohjalta, mitä THL esitteli, ja tässä on käyty myöskin paljon keskusteluja kentän kanssa siitä, että millä tavalla toimitaan. Meidän haasteenamme on se, että Suomi on yhä suuremmin jakautunut näiden ääripäiden välillä, joka kävi tässäkin tiedotustilaisuudessa, kuten myös edeltävässä esille. Ja meillä on hyvin matalan ilmaantuvuuden alueita, mutta on muistettava, että sielläkin on koronaa. Joka ainoalla Suomen alueella tällä hetkellä on tautitapauksia, mutta tämä matala ilmaantuvuus on hankala kysymys nimenomaan oikeasuhtaisuuden ja välttämättömyyden kannalta. Ja kun eilen tätä päätöstä tehtiin, niin näiden perustason alueiden osalta matala ilmaantuvuus suhteessa sitten vaatimukseen oikeasuhtaisuudesta ja tarkkarajaisuudesta sekä oikea-aikaisuudesta on sitten niitä haasteellisia kysymyksiä, jotka johtivat siihen, että tässä vaiheessa näiden perustason alueilla toteutettuna nämä sama valtakunnallinen taso 2 olisi varsin kova toimenpide suhteutettuna siihen tautitaakkaan, jonka johdosta nyt sitten perustaso on jätetty tämän sulun ulkopuolelle niin, että siellä toteutetaan yhä taso 1 toimenpiteitä, perustason toimia, jossa on kuitenkin suositeltu otettavaksi käyttöön joitakin kiihtymisvaiheenkin toimia jo tämän tasapainotuksen etsimiseksi, ja tällaisia tilanteita meillä nyt Suomessa on alueilla käytännössä 4-5 alueen osalta. Tämä tilanne tulee varmasti lähipäivinä elämään. Ovatko ne nämä perustason alueet, jotka sitten tässä sulussa on viime kädessä mukana vai ei? Siitä tautiviranomaiset sitten tosiasiassa päättävät. Eli kysymys tässä hybridistrategian toteuttamisessa on se, että ovatko nämä alueet itse määriteltynä tai THL:n asiantuntija-analyysi perusteella niin vielä sillä tasolla, joka on määritelty. Voi olla, että jotkut näistä 5 alueesta vielä ennen tätä sulkua tulevatkin siirtymään epidemia kiihtymisvaiheeseen. Ja näillä tiedoilla, jotka meillä tällä hetkellä on, niin tämä on ihan todellinen kysymys, että pysyvätkö kaikki perustason alueina. Mutta summa summarum, perustaso siis tulee toteuttaa hybridistrategian mukaisesti tason 1 perustason toimia, kiihtymisvaiheen toimia sieltä jo poimien. Ja tämä muu porukka, kiihtymis- ja leviämisvaiheen alueet siirtyvät sitten yhtenäisille valtakunnallisen tason rajoituksille.
tämän sulun ajaksi ja tältä osin, niin on kysymys hyvin merkittävästä lähes 5 miljoonasta ihmisestä, joka tähän sitten tulee toteuttamaan koko maan osalta tätä sulkua, jossa on yhteiset valtakunnalliset toimet, ne entiset leviämisvaiheen alueiden toimet sekä uudet tartuntatautilain suomat mahdollisuudet, jotka on otettava koko maassa käyttöön. Ja sitten siihen päälle nämä lisätoimet, jotka valtioneuvosto teki kiristäessään kokoontumisvapauden rajoitusta ja yksityistilaisuuksien henkilöstömäärää ja tätä yläkoulujen sulkemista ja siirtämistä etäopetukseen koskien. Ja tämä on se kokonaisuus. Mutta siellä toteutetaan perustason toimia hybridistrategian osalta ja myöskin ravintoloita koskeva sääntely osalta. Perustuslakivaliokunta silloin käsitellessä viime keväänä tätä lainsäädäntöä kiinnitti huomiota siihen, että onko oikeasuhtaista, jos tautitaakkaa ei ole, niin säädellä koko maassa ravintoloita sulun osalta samalla tavalla. Nyt on sitten päädytty siihen ratkaisuun, että sellaisissa hyvin matalan ilmaantuvuuden maakunnissa niin tai sairaanhoitopiireissä niin voidaan jäädä näiden sulkutoimien ulkopuolellekin. Mutta kyllä siellä silti toteutetaan perustasolle kuuluvia tautitoimia. Ja mikä maakunta sitten kuinkakin pitkään tai sairaanhoitopiiri pysyy perustasolla, niin sieltä sitten siirrytään viranomaispäätöksin niin seuraavalle tasolle, kuten on tähänkin asti joustavasti siirrytty. Jos tällainen tilanne tulee, niin myöskin sitten siihen reagoidaan. Kiitoksia. Ehditään varmaan ottaa vielä yksi kysymys täältä. Sitten täytyy meidän päästä tässä lopettelemaan. Eli otetaan Hufvudstadsbladet ja Maria Kestrin Hagner. Ole hyvä. Kiitos paljon. Sulun aikana alakoulun oppilaat menevät kouluihin, kun muut jäävät kotiin. Joissain alakouluissa ollaan kuin sillit purkissa. Turku jakaa jo maskit nelosluokkalaisille. Pitäisikö muutkin leviämisvaiheen kunnat myös antaa maskit nuorimmille oppilaille tai esimerkiksi siirtää osan oppilaista tyhjiin yläkouluihin? Kiitoksia ja Mika Salminen vastaa. Kiitos kysymyksestä. THL katsoo sitä maskisuositustaan toki jatkuvasti ja sitten sen perusteella katsotaan, mikä tilanne on. Näin. Oliko Liisa-Maria Voipiopulkilla vielä? Niin, no ehkä näin arkijärjellä voisi ajatella, että jos meillä sitten on yläaste etäopetuksessa, niin sitten ala-asteen oppilaille olisi monissa tapauksissa väljemmät tilat käytettävissä. Tuli mieleen tästä kysymyksestä tämä näkökohta. Kiitos. Kiitoksia hyvät katselijat, kiitoksia median edustajat, kiitoksia ministeri, kiitoksia puheenvuorojen pitäjät. Me päätämme täältä tähän. Mukavaa päivän jatkoa. Kiitos. Hei hei.